Nukuitko hyvin? Ihan ok. Pitäisikö sun vielä jäädä täksi päiväksi kotiin? Saisit levätä. Ei mua väsytä. Mä voin kyllä soittaa sun luokavalvojalla. Mä en halua, että sä kerrot kellekään. Miksi? No kun mä en vaan halua. Ai jaa. No okei sitten. Mä en halua, että mitään huhuja rupeaa leviämään. Huhuja. Niin siitä, että mä vajosin veden alle. No eikä nyt kukaan rupea tuommoisesta onnettomuudesta huomauttelemaan. Niinpä. Eikö tänään olla uusi Vilsassa? Joo, jotain perinnöllisyysjuttuja. Passilla varmaan kertoo, miten heikot karsiutuu evoluutiossa. Moi, mihin sä oot menossa? Kouluun. Kato oppivelvollisuus. Kannattaisiko sun nyt kuitenkin levätä, vaikka se vekuri sanoo, että kaikki on ok? Älä nyt. Niko, hei. Nyt olisi tärkeää, että Mua ei vaivaa mikään. Okei. No, ota sit iisisti. Siis mitä on tapahtunut? No ei yhtään mitään. Siis mitä sulla oikein tapahtui? Se oli se uintitesti, mitä varten me treenattiin ihan hulluna. Mä olin jo yli puolessa välissä, mutta sit yhtäkkiä kaikki vaan sumeni. Oisit sä voinut hukkua? Olihan siinä altaan reunalla ihan hemmetistä porukkaa. Mutta toihan on tosi vakavaa. Joo. Nyt se on loppu koko uiminen. Ei tarvi enää jauhaa siitä. Joo. No hyvä vaan, että just lopettaa. Mä olin jo huolissani, kun sä et tehnyt mitään muuta kuin käynyt lenkillä. Nyt mä oon päättänyt aloittaa uuden elämän. Mä ajattelin ruveta lukea mangaa. Hyvä idea. Olisiko sulla mitään ehdotuksia, mistä mun kannattaisi aloittaa? No tietty. Vaikka mitä. Akira on varmaan aika hyvä aloitus. Vois se ollakin. Se on ensimmäinen Suomessa julkaistu manga. Mut löytyy muuten se Akira anime-leffana. Et jos sä kattoisit sen, niin voisit päästä vähän paremmin sisään siihen. Onko sulla Akira DVD? Joo. No oot sä lukenut tän? En, mut kyllä mä tiedän tän. Sä saat tuolla lainaa, jos mä saan Akira. Okei. Että uimamaisteri pysyy jatkossa pinnalla. Oho, mennikäinen rupee riehumaan. Ei noista kusipäästä kannata välittää. Hei Vainio, tuut sä allaspileisiin? Saat laina mun kumiankkaa. Älä viiti. Rassu kastuu. Oppis nyt eikä pysy pinnalla. Muka huippuimari. Nyt päät kiinni. Mörkö suuttu. Onks ne aina oikeesti tollasia? Milloin kenenkin kiitos. Ota vaan vuoros. Uskomatonta, että Maikka pisti Joonatanin siivoon Rasmuksen kanssa luokkaa. Toivottavasti Rasmus kanssa siivoo eikä vaan kyykytä Joonatanin. Niinpä. Miten Rasmus ja muut sai tietää, mitä siellä uimahallilla tapahtui? Oliks ne siellä hallilla samaan aikaan? En mä tiedä. Mitäköhän siellä luokassa tapahtuu? Pitäisköhän mennä kattoo? Kannata. Häh? Miten se tonne menee? Mutta ainakin se on vielä hengissä. Tässä on Joonatan. Otettiin vähän nokkapokkaa tossa sisään. Täytyy sanoa, että jäpä sun aineesta. Toivottavasti sä oot vähän fiksumpi kuin päivänsäde ja menninkään. Joo, en mä ainakaan mitään kellukkeita tarvitse. Ihmetyyppi. Jos jollain noista tyypeistä jotain sukulaisia Nurmeksessa ja Joonatan tuntee ne. Tuskin. Mitä sä touhut? Miten niin? Rasmus ja sen jengi on koulun pahimpia kusipäitä. Onhan oikeesti. Niitten kanssa ei kansi olla. Ei vai? No ei todellakaan. No, oot sä kans samaa mieltä? Mistä mä tietäisin? Vastahan mä itekin muutin tänne. Mun mielestä ne kuitenkin vaikutti ihan hyviltä tyypeiltä. No siinä tapauksessa sä oot valinnut puolesi. Miten se ei taju, kuinka tolleen ne on? Jasminkin on pahimman luokan pissis. Joonatan saa olla kenenkaan haluu. Eikö se onkaan yhtään häiriö, että se hengaa niitten kanssa? No, se on sen asia. Mä ainakin valitsen kaverit luonteen enkä vaatteiden perusteella. Samoin. Onneksi meillä on sentään joku järki päässä. Hei, nähdään huomenna. Joo.
Okei, moi. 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 Tossa olisi vapaata. Vai suostuuko sä enää puhuu mulle? No miksi en suostuisi? En mä tiedä. Mä ajattelin, että että jos se Niko ja Oona on jotenkin puhunut sut ympäri tai jotain. No on mulla hei omatkin aivot. Niin mekin ajattelin. Ketkä me? Siis mä ja Noe. Että Jasminin mielestä sä olisit oikeesti ihan hyvä tyyppi. Jos sit sä vaan niin paljon hengaa sen päivän sitten kanssa. Ai Niko ja Oona vai? Niin, että onhan se nyt vähän ilkeästi sanottu, mutta eikö se ole aika osuva? Vai mitä sä itse mieltä? No jos Oona on menninkäinen, niin Niko on sit varmaan päivän säde. Nimenomaan. Moi. Moi. Onks Sofia? Se lähti jo. Siis mitä? Niin, siis Joonatan tuli hakee sitä. Mä luulen, että ne treffais teet jossain. Just. Miksi hemmetissä Sofia häipyi Joonatanin kanssa? Jos mä haluaisin jutella Paulissa. Mistä muka? No en mä tiedä. Tai sit se ehkä unohti, että meidän piti mennä yhdessä. Miten sä nyt yhtäkkiä oot sen unohtanut? Tuolla ne on. Oona, älä. Sofia! Meidän piti tulla yhtä matkaa kouluun. Ettekö te saa niinku tulla kouluun? Ai niin, siinähän voi matkalla olla joku lätäkkö. Kuli. Mä luulen, että noi on meidän kavereita. Sofialla on oikeus vaikka kenen kanssa tahtoo. Noi idiootit kiusas sua. Miten ne voi nauraskella tuolla niinku mitään, jos tapahtuu? Päiväsäden mennikäinen näyttäisi olevan allapäin. Mä en oikeastaan edes tunne niitä kovin hyvin. Muuten vaan oot hengaillut niitten kanssa. Ne asuu meidän kanssa samassa talossa. Niin, minkä sille sit voi? Niin, meidänkin talossa asuu kaiken näköistä rantaruotsalaista. Kuvitteleekohan Niko, että se on joku uusi Jani Sievinen? Vois se ollakin, jos se vaan pinnalla pysyisi. Mut kyllä kannattaa ihan jossain vaan sisähalleissa pysyä, niin ei tuuli sit puhalla sitä ylös vedestä. Haluaisitko lähteä meidän kanssa kahville myöhemmin? Mä voin maksaa. No kiitti. Mä tarvitsin. Haluatko lähteä munkaan huomen kamppiin? Siellä on hajuvesiesittely. Joo, mennään vaan. Okei, moi. Joo, se tulee. Eikö sua yhtään hävetä? Ai mikä? Ihan et muka tajuu edes. Älkää nyt oikeesti aloittako. Te voitte ihan hyvin käydä istua Meillä tohon. ei ole mitään tarvetta istua idioottien kanssa. Tuu. Mä en halua olla samassa huoneessa noitten kanssa. Että mua ärsyttää ne molemmat. No ei välitetä niistä. Mä oon ihan varma, että tää johtuu Joonatanista. Miten niin? Kun ei Sofia ennen ollut tollan. Mut heti kun Joonatan alkoi hengaa Rasmuksen ja Jasminin kanssa, niin Sofiakin alkoi. Moi. No, mistä te Se on kahvilassa. Joonatanin kanssa. Eikö se ole kiva, että tähän taloon tulee lisää teidän-ikäisiä nuoria? Vai millainen se Joonatan on? Siis mun mielestä vaikutti tosi kivalta, kun se tuli hakea Sofia kouluun. No, ei me oikein tunneta sitä kovin hyvin. No, ottakaa mukaan juttuihinne. Ei se nyt ole helppoa tulla ulkopuolisena uuteen kaupunkiin. Mut Sofia varmaan huolehtii siitä, kun ei meitä oikeastaan kiinnosta. Millainen luokka sun mielestä meillä on? Ihan ok. Säkin oot varmaan aika uusi sen. Joo, mä asuin ennen Porissa, tai Porin lähellä, semmosessa pikkupaikassa. Et sä et varmaan edes tiedä sitä. No ei. Mä oon kotoisin Nurmeksesta. Luulet sä, että se on kuin Manhattani tai... Sittenhän me ollaan molemmat jotain farmareita. Joo. No tykkäät sä olla Helsingissä? Joo, täällä on vaikka mitä. Leffoja, keikkoja. Pitäis vaan käydä useammin, mut mä en oo nyt kerännyt, kun mulla tässä kaiken näköistä. Niinku mitä? No, mä voin kertoa sit joskus. Mehän voitais vaikka lähteä joku kerta kaupungille tai jotain tollasta. Joo, se olisi tosi kivaa. Mä tein kanapastaa, tuutko syömään? Kiitti, mut ei oo nälkä. Ehkä vähän myöhemmin.
Ootte sitten taas riidellyt Oonan kanssa? Miten niin, onko se sanonut jotain? Ei. Mutta piti viime viikolla kun Paita ja Peppu ja nyt sitten taas. No ehkä mä nyt oon vähän ollut enemmän Joonatanin kanssa. Entäs Oona ja Niko? Eiköhän ne kahdestaan pärjää. Onhan se kiva, että sä oot ystävystynyt Joonatanin kanssa, mutta älä nyt unohda vanhoja kavereita. Enköhän mä oon jo tarpeeksi vanha päättämään, että kenen kanssa mä oon kaveri ja kenen kanssa mä en oo. No totta kai. Nyt vaan sinun tärkeää, että kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin, paitsi että sä puutut asioihin, jotka ei todellakaan kuulu sulle. Okei. Anteeksi. Tuu syömään sit, kun siltä. Käydään eka meillä, mä haen mun lompakon. Okei, mutta ei sitten asuma. Ensimmäikö sekunti. Moi! Mä oon menossa kirjastoon. Lähettekö te mukaan? Meillä on muuta puuhaa. No, mentäisikö huomenna yhtä matkaa kouluun? No mun puolesta. Et sä muista, että meillä on se yksi juttu aamulla? Mikä juttu? Se yksi. Miltä se uusi koulu on tuntunut? Ihan kivalta. Että on hyvin lähtenyt käyntiin. Entäs muut oppilaat? Ihan mukavia. Ei ole mitään kiusaamista tai semmoista. Ei oikeastaan. Eiköhän joka paikasta löydy joku mätämono, joka katsoo asiakseen kiusata muita. Hei, Lassi, kiusaaminen on vakava asia. Se on aivan sama asia kuin simputtaminen armeijassa. Se oli ennen semmoinen puolivirallinen koulutustapa. Rynnättiin missä sattuu ja putsattiin vessoja hammasharjalla. Kunnes pääesikunnassa joku ajattelee, että hei, eihän me voida valtion varoilla systemaattisesti kiusata meidän alokkaita. Yritän sanoa on se, että se voidaan kieltää, mutta kestää hemmetin kauan ennen kuin se loppuu. Kun se on sillä syvällä meidän kulttuurissa. No se vaan tarkoittaa, että jos sulle tulee jotain ongelmia, niin kerrot sitä heti meille, joo. Joo, totta kai. Kato, Niko ja Oona, tulkaa tänne meidän pöytään. Mitäs nuoret tuli? Ei me olla oikein silleen kaasti yhteyksissä. No miksi? Älä etsi dramatiikkaa sieltä, missä sitä ei ole. No, mehän asutaan kaikki samassa rapussa. No, mutta eihän se sen perusteella valitse sun seuraa sinäkään. Tää on muuten aika hyvä tää ruoka. Mua jäi vähän mietityttämään sen Niko ja Oonan käytös siellä kahvilassa. Miten niin? No eihän ne edes moikannut sua. No, mutta me ollaan nähty jo koulussa. Silti. Onks teillä huonot välit? No ei nyt silleen erityisemmin. Mutta ei hyvätkään. No en mä tiedä, kun meitä jotenkin kiinnostaa kaikki ihan eri asioita tollain. No, Oona kieltämättä on aika erikoinen, ihan pukeutumisesta lähtien. Mut Nikohan on ihan tavallinen. Luulis teillä ainakin synkkaava. No Sofian kanssa meillä on ainakin synkkaa. Oletteko te ihan ystävystynyt? En mä oikein tiedä. Kai me jotenkin ollaan. Miten niin kai? No ollaan, mutta mun nyt pitäisi tehdä vähän kaikkea muutakin tässä. Totta kai. Mut muista, että jos sä haluat tuoda meille ystäviä kylään, niin voit tuoda jo vapaasti. Okei. Mutta kiitos, Paula. Millainen päivä sulla on edessä? Ihan tavallinen. Meinaatko mennä jonnekin kahvilaan hengaille tai jotain? Älä nyt ahdistele poikaa. Mitä? Mua vaan kiinnostaa. Mitä paha siinä on? Älä välitä tuosta Paulasta. Se on hullu. Hyvä se vaan tarkoittaa. Joonatan, Sofia tuli hakea sulla kouluun. Moi. Moi. Lähdetään. Moi. Moi moi. Mä jo pelkäsin, että Joonatania jotenkin vieroksutaan muuta tulleena. Mutta tuntuu se tulee ainakin Sofian kanssa hyvin juttuun. Hyvin poika tuntuu pärjäävän. Mikäli on setänsä tullut. No hei. No hei. Mitäs kuuluu? Ei, tässä on mitään ihmeempiä. Sulle vissiin kuuluu hyvää. Lasin kanssa menee kai aika hyvin. Sitäkin. Ja meillä asuu nykyään myös komea nuori mies, joka seura piristää kummasti. Vei just sen matkalaukut tänne säilöön. Sä tarkoitat Joonatania. Mä oon tosi iloinen, että ne on Sofian kanssa tutustunut. No kuin myös. Mikäs sen tänne Helsinki oikein toi? Sillä oli jotain vaikeuksia entisessä koulussa.
eikä mitään huumeita tai semmoista. Ei. Joonatan on oikein kunnollinen nuori mies. Se vaikeudet johtuu jostain ihan muista asioista. Pitäisikö munkin tietää vähän enempi? Vähän on niinku Sofiankin takia. Totta. Hei, tuu meille, niin mä keitän kahvit. Oli kuulemma päivittäistä ja systemaattista kiusaamista, joka jatkuu vuodesta toiseen. Kamalaa. Eikö Joonatani vanhemmat tehnyt mitään? No oli ne monta kertaa opettajien yhteydessä ja kiusaajien vanhempia, mutta ei siitä ollut mitään hyötyä. On se kyllä kumma, että jotkut joutuu porukan hampaisiin. Joonatan vaikutti niin mukavalta ja sanovalmiiltakin kaverilta. Mielestäni se onkin. On sekin kyllä epäreilua, että koulua joutuu vaihtamaan uhri eikä kiusaajat. Sano muuta. Toivottavasti Joonatanin opiskelu sujuu täällä vähän onnellisimmissa merkeissä. Ja kiva, että ne on Sofian kanssa heti ystävystynyt. No mites nämä rapun muut nuoret, Oona ja Niko? Mä oon havaitsevinaan jotain kitkaa niiden välillä. No niin, mä Joonatanin puheesta ymmärsin, mutta toivottavasti se on ohi menevä. Niin, ja uusiahan ne on kaikki siinä koulussa. Luulis nyt, että pitäisi. No onneksi Sofia ja Joonatan tuntuu sen ymmärtäneen. Mä oon kyllä tosi onnellinen, että sen kammottavan vessaseikkailun jälkeen Sofia on löytänyt ikäistään seuraa. Ja täällä kertaa myös luotettavaa. Mistä oot ostanut ton takin? Se on ihan sairaan makee. Kampissa on yksi semmonen pikkuliike. Mä voin näyttää sen sulla joku päivä. Okei. Pitäisikö Päiväsäde ja Menninkäinen kanssa viedä sinne? Niistä voisi tulla vaikka ihan ihmisen näköisiä. Toi Oonan tukka on niin hirveä. Yhdelläkin tunnilla mä näin, kun siellä liikkui joku. Häh? Oikeesti? Joku kirppu tai joku, tietsä. Sehän pitäisi sitten viedä jonnekin Lassilalle tai jonnekin. Se voisi tutkia jollain mikroskoopilla tai jotain tuolla. Nikolle ei ainakaan ole tätä ongelmaa. Sen päässä ei meinaa liiku yhtään mitään. Niin, ettei teistäkin vaan pesi jotain loisia. Miten niin? Te olette samassa talossa. Sitten me varmaan täytyisi tilaa suoraan joku hyönteismyrkytys meidän taloyhtiö tai jotain. Pääsitte Salen Nikosta kanssa ero. Kävelevä hyttynen saisi kyyti. Eiks tuu? Se on ihan 6 päivää. Tuohan nyt oli ihan harmiton läppää. Vai mitä? Miten sä voit osata sen? Eihän sitä ole ikinä edes opetettu. No sehän on ihan loogista. Jos meillä on A, joka kulkee tietyllä nopeudella, ja sitten meillä on B. Miten sä nyt tolleen kompuroit? Sä oot varmaan tyytyväinen ittees. Jokseenkin tyytyväinen. Sä oot pinnallinen ja aivoton neandertalilainen. Oho, Menninkäinen osaa sivistyssanoja. Ei jaksa välittää. Ainio hei. Nostaisit se mun repu ja pyytäisit anteeksi. Ai miksi? No kun sä potkit sitä ihan ilman syytä. Nosta ite laukkus. Jos sä vaan teisit niin kuin sanotaan, että kävis hankalaksi. Jätä mut rauhaa. Onko sä et jätä mua rauhaa? Me Inis ja se Niko. Kerää verta nenästä. Eka se potki sun laukkuun, sit se vielä uhaa. Pitäisikö se kuitenkin jättää ihan rauhaa? Miksi? No, munkin mielestä Niko on ihan harmiton tyyppi. Se on ärsyttävä tapaus. Todella ärsyttävä. Mä luulen, että Vaino pitää opettaa uimaan. Sen jälkeen me voidaan jättää se rauhaa. Ihan kun se jätkä oppi suimaan. Mä oon miettinyt tämmöstä uimakalutyyppistä ratkaisua. Mä en oikein tiedä, kun mut se faija muikin vähän hermon. Tästä tulee hauskaa. Luottakaa mua. Niko, mitä kuuluu? Ei kuulu sulle. Hei, ei sun tarvitse mua pelätä. Luulet, että sä pelkää sua. Ei vaan kiinnosta jutella. Toivottavasti sä tajuut, että kaikki ei ajattele samalla lailla kuin Rasmus. Ai jaa, silti vaan kaikki nauraa sen mukana. Mä luulen, että Rasmus vaan innostuu, jos sä uhmaat sitä. Mä en varo ketään ja vähitä sitä. Mitä jos se keksii jotain? No siinä hän keksi. Mä en vaan halua, että sulle käy jotain. Ja mä en rupea sen pelle edessä nöyristelemään. Vaikka kävis mitä. Process. Omista. Result. Tulos. Hyvä. Sä osasit kaikki. Niin kuin aina. Sofia tuli tänään juttelemaan mulle. Ai. Oliko siinä muita? Ei. Sekä yritti jotenkin pyytää anteeksi. Just. Sanoiko se mitään? Tai et aikoiko se vielä hengällä Rasmuksia niitten kanssa? Kai se aikoo.
Sitten se sanoi jotain sen suuntaista, että mun kannattaisi varoa Rasmusta. Aha. No se vaikutti ihan aidosti huolissaan olevalta. Sofia on huolissaan tasa itsestään. Talkkari sanoi, että vessat on rikki. Käytä sisävessoja. Onko se oikeesti rikki? Ei, ne on varattu juttuun varten. Mitä te oikein meinaatte? Mennä. Mitä nyt? Opetetaan päiväsäde uimaan. Hyvin sä pidätit hengitystä. Mikä teitä vaivaa? Ootko se kunnossa? Te saatte vielä katua tätä. Mitäs täällä oikein tapahtuu? Mitäs tuolla vessassa tapahtuu? No kertokaas nyt suoraan, mitä tapahtuu. Teet sä tällä asialla jotain, jos me kerrotaan? Totta kai. Syylliset saa teostaa rangaistuksen. No siinä tapauksessa. No sano, kun aloitit. Tai ei sittenkään mitään. Joonatan Sievinen. Uusi oppilas ja heti ongelmissa. Sä voit pelastaa nahkas, jos sä kerrot, mitä tapahtuu. No jos te ette sano mitään, mä rankaisen teitä kaikkia. No kiusasko nämä muut sua? Ei. No miksi sun hiukset on märät? Ehkäpä sä pesit tukkas siellä. Miksi sä Nikoa tenttaat? Kysy noilta. Oona. No onko teillä jotain kerrottavaa? Tuliko sulle mieleen, että siellä vessassa saattoi olla muitakin? No keitä siellä oli? Annas nimiä. Selvä. Joonatan ja Oona, te siivoatte vessan lattian. Sofia ja Niko, te tuutte mun mukaan. Mä en ton idiotin kanssa lähde yhtään mihinkään. Kyllä sä nyt lähdet, taikka sä itket ja lähdet. Ei yhtään, ei yhtään. Mä oon ihan huppelissa kesken työpäivää. Mutta oli tosi kiva. Taisi olla piristävää. Joo, Jenni innostui suunnittelemaan koko Kentaurin uusiksi ja kaikki muutkin penksuit kohdalla. Niin. Ravintolan energian pitää virrata vapaasti. Ravintolassa ei saa esimerkiksi olla palapeilejä. Miksi? No kun ihminen menee osia ja sitten se rikkoo ihmistä. Pitäisikö teidän pitää vapaa päivä? Mä ihan ehdottomasti teen oma vuoroni. Etkä tee. Mä pärjään paremmin itekseni. Tuotte molemmat aika hiprakassa. No ilmoittautukaa opettajan huoneessa, kun se lattia on kuiva. Ja tästä ilmoitetaan sitten vanhemmin. Ihan vapaasti. No anna mä nyt edes putsaan nää jäljet. Miten sä voit osallistua semmoiseen? Rasmuksen mielestä se on varmaan hauskaa, mutta mä voin kertoa sulle, että se on tosi törkeää. Kyllä mä sen kuule tiedän. Ai sä tiedät, mitä tuntuu, kun pää laitetaan vessanpönttöön. Sä oot pelkuri. Sä kiusaat heikompäiset ja uskallat tunnustaa, mitä oot tehnyt. Mä jopa pidin sua hyvää tyyppiä. Aluksi. Tiesitkö, mitä ne aikoo? Mä vaan kuulin jostain uimakoulusta, mistä ne puhuu. Tosi kiva. Mä yritin varoittaa sua niistä. Joo, sehän auttoikin mua tosi paljon. No miksi et sä sit kertonut Lassilalle Rasmuksesta? Sitten ne vasta rupesi kiusaamaan. Ja sitä paitsi Lassila on ihan yhtä paha. Sitä mä vaan tajun, että miksi sä edelleen hengaat niiden porukassa. Missä porukassa? Kyllä sä tiedät. Sulla ei vaan ilmeisesti yhtään haittaa, että ne on kuullut pahimmat kiusaajat. Kyllä mä tiedän millaisia ne on, mutta mä en oo tehnyt sulle yhtään mitään. Miksi sä sitten hengaat niiden kanssa? Onhan ne jälki-istunnossa. Minkä ihmeen takia? Mä puhun. Selvä. Kiitos ilmoituksesta. Onko se Oona joutunut pahoille teille?
Jotain kränää koulussa. Täytyy puhua sen kanssa. Jaakka tulee kotiin. No säpä kevyesti suhtaudut. Salla hei. Kaiken sen jälkeen, mitä mä oon Aaron kanssa kokenut, niin nämä jutut on aika pieni. Oot sä muuten itse paremmassa kunnossa? Siis tarkoitat sä nyt sitä kauneushoitola-episodia? Ja sitä, kun mä hermostuin Eerolle. Se oli tosi pelottava. No, mulla nyt kilahti. Toi nyt oli lievästi sanottu. No, kyllä mä sitä itsekin vähän säikähdin. Mä oon ihan kunnossa. Varmasti. Niin kauan, kun mun ei tarvitse nähdä Eeroa tai puhua Aarosta, niin mä voin todella hyvin. Tosi törkeetä, että me joudutaan kärsimään. Luuletko, että se kuuluu alun perinkin siihen suunnitelmaan? Mitä sä tarkoitat? No mietin nyt. Rasmus ja Noa katoo paikalta. Meistä tehdään syntipukkeja. Ei voi tietää. Pitäisikö mun käräyttää Rasmus ja Noa? Sitten ne kävis meidän kimppuun. Eihän siinä ole mitään järkeä. Lähetään. Hei, mä jään vähän tekee koulutehtäviin. Okei. Varoit, et saa kaakaa naamallis. Moi. Saisiko liittyä seuraan? Ihan sä liityit. Ootko muuten kuullut niistä viikonloppu mangamessuista? Sinne tulee vaikka mitä kuruja. Aha. No mä oon oikeesti hirveän pahoillani siitä, mitä tapahtuu. Mitä sä mulle pahoittelet? Nikoahan te muilutitte. Jos mä olisin tiennyt, mitä Rasmus aikoo, niin kyllä mä nyt olisin jotain siinä tehnyt. Oot sä aina ollut tämmönen kaksinaamainen paska? No kun sä et tiedä musta mitään, niin se olisi ihan hyvä, että jos sä vetäis kaikki omiin johtopäätöksiäsi. Ja sä tunnet Nikon niin hyvin, että sulla on oikeus nöyryyttää sitä. Minkäs takia sä muuten tulit tänne Helsinkiin? Ehkä sä olet edellisessä koulussa samanlainen kusipää kuin täällä. Sä et tiedä musta yhtään mitään. Ei me nyt mielettävässä olla. No saadaan rauhassa kokkailla ja suunnitella. Moi Niko. Ootko syönyt? En mä vielä. No, mitäs koulussa? No ei mitään erikoista. Niin. Niko, Rafael. Te ootte varmaan nähnytkin Kentaurissa. Moi. Moi. Mä oon lähdössä Oonan luo. Ai tyttöystävän luokse. Eikö ihan kaveri? Sanoks me jotain hölmöä? No ei et sanonut. Ei Niko ole tyttöystävää. Tai mistäs mä sen tiedän? Onneksi mä en oo enää tein. Se oli aivan hirveetä aikaa. Mä olisin kyllä vielä mielelläni 25. No mut sähän oot. Tämän marinoitumisessa sitten muuten kestää oma aikansa, mutta mä takaan, että sä tykkäät lopputuloksesta. No onhan meillä aikaa. Otat sä punaviiniä? Kiitos mielelläni. Kiitos, kun kävit ilmoittamassa. Mä oon todella pahoillani, että mitään uutta ei ole löydetty. Mitä se nyt sun vikas on? Kiitos, moi. Moikka. Jos koko Suomen poliisivoimat on Tuomon tasoa, niin tämä maa on menossa alas ja lujaa. No eihän se nyt Tuomon syy ole, jos murhaaja on niin ovella, ettei sitä saa kiinni. Oot se jollain lääkityksellä? Eikö sua haittaa, että tappaja juoksee tuolla vapaalla jalalla? Aaro oli hirviö. Ja mua henkilökohtaisesti ei haittaa yhtään, vaikka se murhaaja istuisi Permudalla imemässä pinakoladaa. Niin, onhan tässä pointtia. Anna tulla vaan saman tien. Mitä? Jos haluat saada mun jälki-istunnosta, niin mä kuuntelen. No, sä oot vähän tollasta. Mä luulen, että sä olisit vihainen. Tuo on aika pientä. Kunhan nyt et ota tavaksi, Soona. Mitä Jänni sanoi? En mä kertonut siellä. Soittanut sille. Äiti oli jossain messuilla eikä se puhelin ollut päällä. Mitäs Laura sanoi? Se oli tosi rauhallinen. Ihan auta, koska yleensä olisi ihan hiiläinen jostain tällaisesta. Toivottavasti Joonatan kanssa saa omansa. Missä lie Nurmeksessa. Sen vanhemmat sitten ikinä onkaan. Voit sä kuvitella? Joonatan tuli selittää mulle jotain kahvilassa. Vai mitä? Se yritti olla ensin tosi kivana. Mut sit se hermostui ihan älyttömästi, kun mä sanoin sille jotain sen edellisestä koulusta. Se on varmaan kiusannut sielläkin. Jotenkin tuntui, ettei se ole läpeensä paha tyyppi. Hei, se oli uittamassa mua. Eikö se mukaan merkkaa mitään? Totta kai merkkaa. Mut se näytti aidosti katuvan sitä. Tämä opettaja kertoi, että jotain oppilasta oli kiusattu. Joo. Se kyllä koko homma riistäytyi vähän käsistä.
Kertoisithan sä, jos sua kiusattaisi. Totta kai. Hyvä. Mä ja Lasse ei olla sun huoltajia. Enkä mä aio ruveta saarnaamaan, miten tärkeää on valita ystävänsä oikein. Mut sitähän mä just yritin. Eli mitä? Niin, että olisi paljon järkevämpi olla niiden suosittujen tyyppien kanssa. Että sua ei kiusattaisi. Joonatan. Tärkeintä on, että sä ymmärrät, mikä on oikea, mikä väärin. Tähän liittyy vähän kaikkea muutakin. Eli mitä? No yksi sellainen tyttö. Ai semmonen juttu. Tunnenko mä sen tytön? Sitten mä arvasin ihan oikein. Kyllä mä oon huomannut, miten sä ja Sofia tuijotatte toinen toisiaan. Missä kaikissa paikoissa sä olet aikaisemmin työskennellyt? Ihan semmoisessa pienessä paikassa vaan. Cesariel. Ai jaha, joo. Ei sanonut nyt yhtäkkiä mitään. Missä päin kaupunkia se on? Älä nyt tenttaa enempää. Ja se on hyvä paistaa. Oikein maukasta. Stop. Eikös sullakin kuitenkin ole huomenna työpäivä? On. No, sitten ei auta valittaa, jos huomenna on vähän tukanjuuret kipeänä. Hei, haluatko sä nähdä, minkälaisen uuden ruokalistan Jenni on suunnitellut Kentauriin? Mikä sun oikein vaivaa? Miten niin? Mä oon aikuinen ihminen, mä saan juoda niin paljon kuin mä haluan. No, enhän mä nyt sitä tarkoita. Jenni on sitten kaikkien villempien ideoiden takana. Mä vaan toteutan. Mun mielestä se vanha ruokalistakin oli kyllä kerta kaikkiaan maukas. Mä en välttämättä ymmärrä, miksi vanhaa hyväksi koettua konseptia nyt pitää yhtäkkiä ruveta muuttamaan. Ei anna olla. Mä korjaan kaikki myöhemmin sitten. Ottaisitko sä Eero kumminkin lasillisen? Tää on aivan erityistä. Tää on Kiitos, mä taidan edelleenkin jättää väliin. Entäs Jennifer? Totta kai. No hei, eiköhän mun olisi aika lähteä konttaa kotia kohti. Joo, mä voisin ottaa taksia. Ei, Kalvarokset ja kahvit, ne on vielä juomatta. Ihan pikakahvit sitten vaan. Onko teillä täällä bileet? Hei, mun pupunen, hei. Tuu syömään. Rafael on tehnyt ihan älyttömän hyvää paistia. Mitä sä oot oikein vetänyt? No vaan hauskaa. No onnei sulle. No, mitäs te Oonan kanssa puhuitte? Ei mitään ihmeellistä. Tollasia mä just on, siis teinit, ne ei kerro omalle äidille enää nykyään mitään. No niin. Eiköhän se ollut sitten siinä. Aamulla töihin sitten. Jokaisen on selviydyttävä. Mut hei, Kentaurista tulee aivan upea. Yes. Morjens. No niin, juu. Hei vaan. Mä tuun kohta. Selvä. Joo. Toinen lähtee, niin toinen tulee. Se meni ilmeisesti naapurin tyttöä tapaamaan. Poika on pannut töpinäksi. Tosin koulusta soitettiin tänään. Onko se pannut jonkun Mimin pään pyörälle? Onko täällä jotain syötävää? Siellä oli kiusattu jotain oppilasta. Ei Joonatania, mutta poika oli ilmeisesti paikalla. Jotain vakavaa. Mä yritin kysellä, mutta en saanut selvää. Selvä. Mä juttelen sekä huomenna. Oona, sulle on vieras. Kuka? Joonatan Sievinen. Moi. Hei, Laura, mä oon ton Oonan äiti. Oona, tuut sä jo? Joo, olkaa ihan rauha. Tässä olisi tää. Miksi et palauttanut tätä koulussa? Niin joo. Ethän sä vois mitenkään edes kuvitella näyttäytyäs mun seurassa julkisesti, kun sä kuulut nyt piireihin. Mä ostin muuten ton uuden lehden. Sä saat lainata sitä, jos haluat. Ei kuule kiinnosta. Lue sitä vaikka Sofiankaan, jos nyt Nikon kiusaamiselta ei. Oliks muuta? En mä tiedä. Mut kiitos lainasta ja hyvää yötä. Mitäs katot? Ei mä mitään erikoista.
Paula kertoo, että sulla oli koulussa jotain hässäkkää. No joo. Me tehdään kaikki virheitä, mutta hyvä olisi, jos ei tehdä mitään sellaista, jota joutuu katuun vuosien päästä. Eli oliko tämä juttu jotain sellaista, joka unohtuu kuukauden, viikkojen vai päivien jälkeen? Varmaan joku muutaman viikon sisällä. Kaikilta osapuolilta. Joo. Okei. Siinä tapauksessa mä en vaivaa sun vanhempia. Kiitos, Lassi. No problem. Oliko ne jotkut viinimessut vai mikä se tilaisuus oli? Ei, ne oli ruokamessut ravintola-alan ammattilaisille. Ei ollut tarkoitus ollenkaan ottaa mitään, mutta siellä tarvittiin skumppaa ja sitten vähän innostuttiin. Niin, no, teillä oli varmaan hauskaa. Joo. Mä en muista milloin viimeksi mulla olisi ollut noin kivaa. Tarkoitan tavallisena työpäivänä. Niin, mä ehdin jo vähän huolestua, että oliko tää juhliminen reaktio siihen, kun mä eilen lähdin niin nopeasti. Ei, se oli vähän semmoinen työtapaturma. Niin se Rafaelhan vaikutti ihan mukavalta vekkulilta kaverilta. Joo, se on ihan aarekentauri. No, eiköhän me vanhat varikset lähdetä tästä jo yöpuulla ja nukkumaan. Oletko sä siinä kunnossa, että sä voit mennä töihin? Pakko. Haluaisitko sä jotain särkylääkettä? Se olisi ihanaa. Mun yöpöydän ylälaatikossa pitäisi olla. Ihan hirveästi viestejä. Ei tarvitse olla kuin yhden päivän puhelin kiinni, niin heti on maailmankirjat sekaisin. Hei Niko, oota. Sun opettaja on soittanut. Mitä on tapahtunut? Ei mitään ihmeellistä. Siellä on ollut joku hässäkkä. Miksi et sä kertonut mulle? Sä olit kännissä. Kyllä sä tiedät, että sä voit puhua mulle milloin vaan. Joo, mutta myöhästyn kohta. Moikka. Puhutaan illalla lisää sitten. Joo. Ehkä se ei taju, mitä ikäviä muistoja Aaro herättää. Tai sitten nämä tuskasimmat asiat on kirjailijasta kaikkein houkuttelevampia. Eihän ihmisten tunteen ole mitään väliä. Huomenta. Huomenta. Et sä syö aamiaista? Kiitti, mutta kun en mä nyt oikein sillä lailla ehdi. Mä voisin tehdä sulle eväät. Kyllä Joonatan pärjää. Hakekoon kiskalta vaikka sämpylä. Joo. Onko sulla rahaa mukana? On. Ihmeen rauhallisesti Laura ottaa tämän Maaritin kirjaprojektin siis. Suorastaan analyyttisesti. Olisi aivan hiilenä, jos joku yrittäisi vastaavaa tehdä meidän elämästä. Hyönät. Repii ja tonkii esille vanhat asiat. Armottomasti. Uudista piittaamatta. Onko tää kuitenkin liian lyhyt? Ei ole. Entäs muolkkarit näkyy? Ei ne näy. Okei. Lähetään sitten. Mitä? Tulitko tänne vaan vaihtaa vaatteet? Hei, mä asun mun mummin kanssa. Munkin mummi saisi sydäri, jos se näkis nämä. Sau! Joonatan sekoo, kun se näkee sut. Lähdetkö kahville? Joo, mun vaan pitää äkkiä hoitaa yksi juttu. Sitten jää. Moi. Tässä olisi tällainen. Yritätkö sä todistaa jotain? Mä ajattelin, että se saattaisi kiinnostaa. Tämä on kuitenkin aika harvinainen. No okei. Mä pudotan vaikka tän teidän postiluuksesta. Kyllä voit tuoda se mulle vaikka ihan kouluukin tähän. No niin, nyt noi yrittää saada sutkin niiden puolen, että mä esin kokonaan yksin. Me kyllä sovittiin, että Joonatan lainaa tän mulle. Niin ja se halusi uskoa. Miksi sä muuten veit sille menninkäiselle jonkun sarjakuvalehden? Sekin tikkaa mangaa. Ai onks teillä joku friikkikerho vai? Kattelitte peitoilla fikkarin valos, lyhythamisia ja isosilmäisiä misuja. Eikö me nyt vähän jotain muuta tehtäisi siellä, jos mä otais peitolla? Oot sä tosissas? Ei vaan ihan tosi siis. Mä saan siltä kaikki ilmaisia lehtiä, kun mä esitän sen kanssa mukavaa, tiedätkö?
Sofia varmaan antaisi jotain muutakin, kun toi just vaan kysyy. Teille tuli limsat. Kiitoksia. Missäköhän ne Suomen kuumimmat kissapedot oikein viipyy? Huomenta. Mistä sä näin huomannut? Teillä on muuten täällä kuppilassa takaovi. Mikä sun olo on? Mullakin teki vähän herääminen aamulla tiukkaa, mutta nyt rupeaa jo elämä voittamaan. Joo. Mutta oli se kyllä sen arvostakin vai mitä? Niin oli. Oli tosi kiva päivä ja ilta. Katkarappusalaatti ja vuohenjuustokeitto. Selvä. Saatisko parit kaakaota? Kaakao 2 kertaa. Äiti, ootko vähän väsynyt? Tulee vaan niin paljon tilauksia. Kato. Mitä tuolla on tapahtunut? Ei tässä tarvii edes fikkaria, kun näet näkyy livenäkin. Aika siisti hame. Sofialla on sulle asiaa. Älä sano nyt. No mitä? Eiku, mä vaan ajattelin, että oisit sä halunnut lähteä leffaan munkaan joku päivä. Voisimme nyt vaikka lähteäkin. Moi! Joo, Eero, hei, sovitaanko, että soitetaan illalla uudestaan, Jouko? Mulla on sulla aika paljon kysymyksiä. Joo, okei, no hei. No millainen päivä? Tosi hyvä. Mä menen illan leffaan. Hetkinen, mikäs toi on? Hame. Patalappu se ennemmin on kuin hame. Ei. Hei! Ei kai sun nyt tarvitse kerjätä huomiota tällä lailla. En mä erotu joukosta. Äläkä säkään nyt jaksa nipottaa, kun kaikki on kerrankin loistavasti. No kukas se on? Ja kuka? Joo, no se sun leffatreffis. Yksi vaan. No jos et kerro, mä lähden mukaan leffaan. Joonatan. Se Sievisten poika vai? No se on kiva, se vaikuttaa ihan kunnolliselta kaverilta. Se on kunnollinen. Ja mä oon kunnollinen. Kaikki on loistavasti vai mitä? Mutta ihan ehdottomasti vaihdat oikeesti tämän näin ennen kuin sä lähdet yhtään mihinkään. Onko selvä? Okei. Tää oli tosi jees. Onko toi se Joonatanin lainaama? Joo. On se vaan niin hyvä tyyppi. No älä viitti. Nyt ei saa sit häiritä. Se lainaa sulle yhden lehden ja yhtäkkiä se on maailman ihanin ihminen. No en mä niin sanonut. Mut mä en myöskään usko, että se on täysin paha. Aiot sit liittyä siihen niiden trendipeleporukkaan? No en todellakaan. Mut en mä aio Joonatania vihatakaan. Niko, sä oot mun paras ystävä. Ja mä haluan, että säkin luet tän. Tää loppu oli tosi hyvin tehty. Kiitti. Mut ei tarvitse kolahtaa meikäläisiä. Säälittävää, että sun täytyy pitää lähikuppilan vessaa pukuhuoneenasi. Niin kuin se kuuluisi sulle. Suuttuuko mummi, jos pikku-Sofialla on minihame? Haluatko tosiaan ruveta kilpailla siitä, kummalla meistä on oudommat vaatteet? Oliko sulla piilotettuna tohon joku vihjaus mun vaatteesta? Voin mä sanoa sen suoremminkin, jos et sä tajunnut. Joonatan! Mä otan vaan mun kamat, niin päästään lähteä. Mennäänkö? Siinä on Vakka todellakin löytänyt kanteensa. Hyvä leffa. No oli joo. Etkä kadu, että lähit. En ollenkaan. Oli tosi mukavaa. Oho. Et sä jos saattaa mua kotiin. No, pääsen mä tietty itekin. Okei. Okay. Tää on tiramisua. Todella hyvää. Joo. Meillä jäi viimeksi jälkiruuat väliin. Mä raikastin ton mascarponen tuorejuusto rahkaseoksella. Maistatko mitä mä laitoin kostukkeeksi? Oisko konjakkia? Kalvadosta. No, mutta toihan voisi sopia meidän sunnuntailistalle. Niko! Tuu maistamaan. Rafael on tehnyt ihan älyttömän hyvää tiramisua. On muuten hyvä. Onko tässä jotain? Kalvadosta. Sopisiko tää meidän listalle? No miksei. Riippuu varmaan paljon se maksaa. No, mutta tosta voi pyytää mitä vaan. Niin, sinähän sen päätät.
Niko ei yleensä tykkää mistään jälkkäreistä. Harmi, että mun täytyy just nyt lähteä Kentaurista. Just nyt. Niin. Just nyt, kun hommat alkaa sujua. No, mut mä luulen, että siellä Arielissa on sulle tarpeeksi haasteita. No, tavallaan kyllä ja tavallaan ei. Miten niin? No Arielissa systeemi on jo valmis. Kun taas Kentaurissa, sen haaste on sen kehittämisessä. Sitä paitsi mä oon viihtynyt tosi hyvin. Arvo muuten mitä? Maaret tuli eilen kyselee Aarosta. Sulta? Joo. No, mitä sä sanoit? No en mitään. Ei meidän asiat kuulu sille. Mitä mä oon oikein tehnyt, kun mä oon sanonut noin viisaan tytön? Moikka. Moikka. Hyvää koulupäivää. Joo. Oona. Onko se Maarit kysellyt vielä sulta jotain? Ei. Kuin niin? No, mä kävin vähän keskustelemassa sen kanssa. Mitä se? Mä en usko, että Maarit enää kiusaa meitä. Itse asiassa mä oon siitä ihan varma. Hyvä juttu. Niin mustakin. Miksi se ylipäätään lähti tekemään kirjaa tuommoisesta aiheesta? Jotkut nyt vaan haluu ehdottomasti tonkia toisten likapyytit. Sä oot kärsinyt Aarosta ihan tarpeeksi. Kaikki on kärsinyt Aarosta ihan tarpeeksi. No mutta, nyt meidän ei tarvitse koko asiaa enää miettiä. Tarvitset sä vähän apua lapsenkaan? En. Mut kiitti. Hei, onks Maarit kotona? Mummi, se on sulle. No niin, Sofia Kiltti, menisitkö omaan huoneeseen tekemään läksyjä? Sä menit sitten juorumaan Tuomulle siitä kansiosta. Mistä kansiosta? Älä viitti. Sä tiedät vallan hyvin, mitä mä tarkoitan. Se siis todellakin oli sulla. Sä oot varmaan nyt todella tyytyväinen itteensä. Valitettavasti sun ja Lasse viritys ei katoa yhtään mihin. Kuule, mä oon todella tyytyväinen siitä, että se kansio joutui siihen paikkaan, mihin se todellakin kuuluu. Sillä se ei kuulu sun kassakaappiin. Siitä huolimatta sä lopetat tämän sun tyhmän kirjaprojektissa. En todellakaan lopeta. Mulla on oikeus tehdä töitä. Puheen ollen, voisitko ystävällisesti poistua, että mä pääsen jatkamaan bestsellerin kirjoittamista? Tää ei jää tähän. Hei, hei! Kiva kun kävit. Mitä sä etit tuolta? Jotain klippejä vaan. Kato, tää on aika makea. Näytä. Ota, laita se alkuun. Aika hyvä. Joonatan, mitä sä vastaisit, jos joku kysyisi sulta, että seukataanko me? Miten niin? Ei kun, tuli vaan mieleen. Mitä se edes muille kuuluu, kun miettii? Niin, sitä mäkin. Näytä se vielä kerran. Moi. Ootteko se ollut kauankin täällä? Jonkun aikaa. Mitäs Laura noin muuten? Ei mitään erityistä. Pahoitteli Maartin kirjahanketta. Ihan typerä homma. No niin, no. Mitäs sitä vanhoja kaivelee? Mä ainakin haluaisin jo unohtaa. Se oli vaan, että poliisi ei saanut selville, mitä Aaron kävi. Nyt se ei vähän niin kuin ilmaan roikkumaan sen. Siis se asia siis, että kuoliko se luonnollisesti vai ei. Epäilytkö sä, että Aaro murhattiin? Sitä tietää. Kukahan se olisi voinut olla? Mitäs sitä turhia spekuloimaan? Todennäköisesti se oli vaan onnettomuus. Tuskin meillä nyt täällä naapuristossa ketään murhaajaa lymyilee, jos sä sitä pelkää. Jos yksi toiseksi. Mä suojelen sua. Ketkä sieltä tulee? Mä lainaan tolle Sofialle yhden DVDn. Tulkaa sisälle sieltä. Joo, peremmälle vaan. Saisko olla iltapalaa? No miksei? Tuoltais mä kyllä voin ottaa se leffakin vaan. Tulkaa nyt sieltä supattelemasta. Olkaa niin ystävällinen ja istukaa alas. Saisko olla kahvia, teetä, pikkuleipiä, limpparia? Teetä, kiitos. Me ollaan nyt juotu tässä kahvia vaikka kuinka paljon. Vai mitä, Joonatan? No tee voisi olla ihan hyvä.
menen muuten vielä katsoa TV:tä Holkkari, jos se sopii. Joo, kunhan et koko yötä valvo. Joo, en. Mut hyvää yötä. Kauniita unia oman kulan kuvia. Mitäs toinen on? Etkö sä mukaan huomannut sitä? Mitä? No, miten hyvin Sofia ja Joonatan viihtyy yhdessä? No ne on naapureita, ne käy samaa luokkaa ja naapurit, kun ne tykkää sillä lailla olla keskenään. Onhan siinä muutakin. Jaa. Äidit huomaa tommoset asiat heti. Ja hän on tavallaan Joonatanille äidin korvike, niin kuin säkin oot sen isän korvike. Jaa, en ole tuotakaan asiaa tuolla tavalla ajatella. Se on jo korkea aika. Sun pitää puhua Joonatanille. Mistä? No seksiasioista tietysti. Se? Niin, ettei ne ryhdy tekemään mitään semmoista, mihin ne ei ole vielä valmiita. Miten mä näen itteni taas jakamassa kondoa? Nimenomaan. Me ollaan etukäteen viisaita ja toimitaan nyt. Huomenta. Huomenta. Joonatan, istu alas. No niin, No, näkyykö niitä? Siis mitä? No niitä oman kullan kuvia, mistä Paula eilen puhui. Meillä vaan, että on sitä joskus nuorempana itsekin tullut katseltua niitä. Ja ymmärrät, mistä mä nyt yritän puhua. Emme kyllä oikein. Okei. Mä yritin vaan sanoa, että siis siinä ei ole mitään pahaa siis. Kunhan nyt et rupee niinku hommiin sillä lailla niinku tosta vaan. Mä oikein pysy kärryillä. Siis mitä se tarkoittaa? No mä sanon tämän asian nyt vaikka suoraan. Mun mielestä sun ja Sofian ei kannattaisi ruveta niin kuin petihommiin sillain niin kuin, ainakaan nyt vielä vähän aikaa. Ei me ollut kyllä tarkoituskaan. Me ollaan ihan pelkkiä kavereita. Okei. No, tein siinä sitten mitään. Otas kahvia. Moi. Suomen just etsinkin. Ai jaa, kiva. Pakko vaihtaa kuteet vielä täällä, kun mummi kyttää jatkuvasti. Mutta ei kuitenkaan tarpeeksi. Mitä? Älä viiti, Rasmus kertoi. Kerto mitä? Että sä olet ollut eilen Joonatanin kanssa silleen. No, miltä tuntui? Kerro nyt vähän. Oliks hyvä? Kun me ei olla oltu sängyssä, jos Joonatan niin väittää, niin se valehtelee. Ei sun mulle tarvi, eikä siinä ole mitään pahaa, päinvastoin. Joonatan on tosi naamu. Joo, mut... Sitä paitsi Rasmus sanoi, että Joonatan oli kertonut sille. Siis mitä Joonatan oli kertonut? No en mä ihan tarkkaan tiedä, mutta mulle sä voit kyllä kertoa. Mulle sä voit kertoa ihan kaiken. Kun ei ole mitään kerrottavaa ja vaikka olisikin, niin viimeisenä mä nyt sulle sanoisi yhtään mitään. Kyllä mä kuulen kaiken muutenkin. Ei uskos päällepäin, minkälainen kone tää meidän landepaukku oikein on. Samos nyt, oliks hyvät kyydit? Tuoltahan sun hoitos tulee. Sen mukaan mitä ei tapahtunut. Niinhän se nyt sanoo. Eilen taisi olla toinen ääni kellossa. Oi Joonatan, ota mut rajusti. Kiva hame. Mut jätä Joonatanille kanssa tän riisuttava. Hei, sunhan pitäisi alkaa käsikirjoittaaksä tätä, kun sä oot niin hullu. Hyvä idea. Mä voisin aloittaa Joonatanin ja Sofian yhteisestä yöstä. Mitä jos kuitenkin kirjoittaisit vähän omista kokemuksistasi? Ei niitä viitti kaikille paljastaa, toisin kuin eräät. Miksi sä oot noin kiukkuisen näköinen? Et saanut. En. Mä en todellakaan saa. Ui, Joonatan. Sulla on vielä paljon opittavaa naisista. Ei, älä välitä tosta. Totta kai sä jaat, kelle sä haluut. Jakorasin. Aika ankea. Huomenta kaikille. Mitäs Amanda?
Sofialla on tänään merkkipäivä. Se voisi kertoa meille kaikille, miten se elämä on muuttunut. Ai jaa, onko sulla Sofia meille jotain kerrottavaa? Sofia, odota! Odota nyt. Jengi on saanut jostain päähänsä, että me ollaan mukautu sängyssä. Niin, mistäköhän? En mä voi tietää. Jasminin mukaan sä olit kertonut Rasmukselle, joka oli tietenkin juorunut eteenpäin. Ei kyllä pidä paikkaansa. Ainoa mitä mä oon mennyt sanoa Rasmukselle on se, että sä oot ollut meillä käymässä. Ja sit se on käsittänyt se kaiken ihan väärin. Et sit viittinyt oikosta. No, onko sillä mitään väliä? Kuitenkin molemmat tietää, että missä me mennään. Eiks niin? Älä nyt täällä, Anna. Vaikka toi Sonni vonkaiskin sun hamealle. Sun minihame täytti sit tehtävänsä. Häh? Päästä ranneitsyydestä. Tosin mä kuvittelin, että sen Vesa-jutun perusteella sä et halunnut vielä ryhtyä mihinkään sellaiseen. En mä ookaan ryhtynyt mihinkään. Miksi sun pulpetti sit törtti? Koska Joonatan puhuu paskaa. Joonatan. Miksi? Kai se tekee siitä jotenkin kovan jäpän Rasmuksen ja muiden silmissä. Toi on niin tyypillistä. Jos jätkät on sängyssä, niin se on vaan hienoa. Mut tytöt on samalla perusteella huori. Ja mä en ois tehnyt mitään, silti kaikki pitää mua jonain jakorasiana. Mä en pidä. Moi. Millä oikeudella sä levität Sofiasta juoruja? Mä mitään on levitellyt. Ihan niin kuin sä ei ois kärsinyt jo tarpeeksi. Kun mä en oo mitään levitellyt. No mistä ne sit on peräisin? Ehkä Rasmus ja Jasmi on käsittänyt jotenkin väärin. Oisit sanonut niille, miten asia on. Kun ei se musta on niin vakavaa. Eli sulla on ihan sama, vaikka Sofia haukutaan jakorasiaksi. Siis ketkä on haukkunut? Kaikki. Et sä muka tiennyt, että sen pulpettikin sotkee. Oikeesti. Niin just. Kannattais vähän miettiä, mitä tekee. Ja sanoo. Mitä sä siitä hyödyt, kaikki luulee teidän ollen sängyssä? No mitä? Miksi et sä sit kerroit, mitä ei ole tapahtunut? Sä siis valehtelet tommosta, että sä pysyisit Rasmuksen kanssa väleissä. No mitä on valehdellut? No et ehkä suoraan, mutta etpä sä yrittänyt totuuttakaan kertoa. Ehkä mä en halunnut, että Sofia joutuu kärsimään. No vähän vaikea uskoa. Ja totta. Sit sun olisi syytä toimia, että Sofia saa olla rauhassa. Riittää jo hei. Herkee, nuori mies tarvii proteiinia. Kyllähän Joonatan pyytää, jos haluaa lisää. Mitäs koulussa? Joo, kivasti. Oot saanut kavereita ja... Joonatanhan on kulmakunnan tyttöjen suosikki. Lopeta, Paula. Mitä? Sofia ja Joonatan on niin söpö pari. Kai säkin sen Mutta Sofia tyttörukka, sekin on joutunut kokemaan kovia. Oletko kastakin? Miten se sitten on käynyt? Kyllä mä sen kuulen muualtakin, jos te ette sano. Ehkä sun on hyvä tietää. Sofian äiti kuoli, kun Sofia oli ihan pieni. Ja sen isä joutui siitä aika lailla hunningolle. Siis miten niinku? Alkoiko se juomaan tai jotain tollaista? Ja sen takia sä asusit mummonsa luona nyt? Just siksi. Mä oon tosi iloinen, että te viihdytte Sofian kanssa yhdessä. Sofia tarvitsee just sun kaltaista luotettavaa seuraa. Ottais se jotain iltapalaa? Mikäs nyt on? No ei mikään. Suututtaako sulla se, että mä anna sun pitää tätä? Ei suututa. No, mikäs nyt sit on? Onko rakkaushuolia? Voi kulta pieni, kyllä se ohi menee. Eikä se rakkaus tästä maailmasta hetkessä lopu. Moi. Moi. Sori siitä eilisestä. En mä oikeesti voinut tietää, että ihmiset alkaa levittää tuollaista juorua meistä. Arvaa miltä tuntuu, kun koko luokka luulee mua sun jakorasiaksi. Entä jos mä sanon niille kaikille, että me oikeesti ollaan oltu sängyssä? Kuka sitä enää jos uskoo? Tunne itteni ihan sikapaskaksi. Hyvä. Sofia, hei. Antais nyt oikeesti mulle anteeksi. Vai et sä sit halua enää seurustella mukaan? Mä luulen, että sä teet sen tahallas.
Todellakaan. Ei mulla mitään tarvitse nörryttää ketään, etenkään sua. No, ehkä mä oon vähän vainoharhainen. Mä oon vaan niin tottunut siihen, että kaikki hyvät jutut menee aina pieleen. Mä muuten kuulin sun isästäsi. Paula kertoi. Mut siis älä pelkää, en mä kerro sit kenellekään. Niiden kusipäiden vanhemmat on lakimiehiä ja lääkäreitä ja niille kaikki on katettu valmiiksi. Ne ei voi ymmärtää, millaista yrittää pitää omaa faijaa tolkuissaan. Mä en oikeesti kerro sit kenellekään. Mä vannon. Varmasti. Ja se jengi, se ei kiusaa sua enää minkään takia, eikä mistään asiasta. Mä pidän siitä huolta. Käydään kysyä, jos Sofia haluaa tulla samaan matkaan kouluun. Ettei sen tarvitse mennä yksin. Okei. Viititkö se, Niku? Kiitos. No sä et sitten pitkälle ehtinyt. Kotiinhan se itkemään tuli taas. Herranjestas, oletpa kasvanut. Muten onks toi muotia nykyään? Joo, me mennään. Tulitte sitten Helsinkiin. No pakkohan se oli. Voi hei. No hei. Hei. Mitä ihmettä mä teen tän lapsen kanssa, kun se aina sotkee kaikki asiansa. Mä yritin kyllä estää. Voi että, onpas täällä, kyllä. Kyllä, lakinaisen kelpaa. Sallakin olisi voinut valita alansa aikoinaan paremmin. Onko sun hotelli hirveän kaukana? Hotelli? Totta kai me nyt tänne mahdotaan. Minä nimittäin majoitin äitis aikoinaan hyvinkin pitkäksi aikaa. Asuttiin Oulussa ja tila oli alta 24. No, kyllä tänne varmaan pariksi yöksi mahtuu. Kyllä, tässä nyt ainakin pari viikkoa menee. On se niin pahasti sotkenut asiansa. Nonni. Suojelet sä mua sit, jos Lassi laittaa mut silmätikuksi? Totta kai mä suojelen. Sievinen, tuus tänne. Mee vaan, mut on aika pusu. Mikä toi oli? Me seukataan. Seukkaatte. Vaikka se levitti susta tees mitään juoruja. No ei se ollut Joonatan, se on oikeasti tosi ihana. Sitä paitsi nyt kellään ei ole enää varaa haukkumaan. Katsoos lupa tänne päin. Miten niin? Joo vai ei? Ei. Säästyy rahaa. Älä nyt kato mua niinku, että ois ite ikin pöllinyt mitään. En mä ookaan. Joo. Oot sä ready? Aina. Pitäis varmaan keksiä jotain uutta kivaa Nikolle huopaseksi. Vai mitä? Ai niin, voit sä maksaa tää? Mä jätän sulle joku päivä takas. Aika himmeä pätkä. Ihan kiva. Aika siisti katsoa jotain videoa, kun miettii, että joku on tehnyt se jossain Brasiliasta tai jotain. Voitaisiin mekin tehdä joku video. Siinä tarvitsisi sit niinku kameraa, mikrofonia, editointiohjelmaa, sen sellaista. Joonatan, millaista sun elämä oli siellä Nurmeksessa? Ihan tavallista. Oliko siellä kiva käydä kouluun? En tiedä. Mitä te teitte yleensä sun kavereiden kanssa? Ja nyt tollasta kyselet. Mä vaan ajattelin, että olisi kiva tietää susta enemmän. Joo, mutta sä voit varmaan tutustua muutakin ihmiseen kuin kaivelemaan jotain menneitä. Tai siis mä nyt vaan tarkoitin, että halusin keskittyä tähän, mitä nyt on. Hei kyyhkyläiset, ruoka on pöydässä. Mennään. Kiitos, oli tosi hyvä. Ole hyvä. Sä voit tulla syömään meille ihan koska haluat uudelleen. Mä oon tottunut tekemään ruokaa niin isolle porukalle, että sitä ei aina yli. Joo, tuu syömään vaan. Että mun ja Joonatan ei tarvitse syödä samaa sapuskaa koko viikko. Okei. Eikö teillä ollut vielä läksyjä? Oli. Okei, menkää saman tien tekemään, niin kyllä me Lassen kanssa hoidetaan nämä tiskit. Mä oon tosi iloinen, että Sofia ja Joonatan on löytänyt toisensa. Joo, kai se maisemanvaihto kannatti. Voisi se kauheeta, jos poikaa kiusattaisi täälläkin. Toisaalta onhan tämmönen iso kaupunki paljon suvaitsevampi kuin joku pikkupitäjä. Musta tuntuu, että Sofia saattaisi ymmärtää aika hyvin Joonatanin taustoja. Eihän senkään perhe ihan tavallinen ole. Joo, poika saa kertoa ihan silloin, kun se haluaa ja kelle se haluaa. Okay? Tehdään sitten niin. Eihän näissä laskuissa ole edes numeroita. Pelkkiä kirjaimia.
Pidetään tauko. Otat se limsaa? Joo. Mä en ikinä opi yhtälöitä. No oikeesti tosi yksinkertaisia. Toisin kuin ihmiset. Just. Voit sä tajuta, että Joonatan alkoi seurustelemaan Sofian kanssa? En. Sä kuitenkin puolustit Joonatania aiemmin. Mä olin väärässä. Se jätkä on pelkkä itserakas pelkuri. Mitäköhän Sofia näkee siinä? No, mietin nyt vaikka Vesaa. Sofian miesmaku ei ole ihan parhaimmasta päästä. Sunko sitä on? Miten niin? Romeo. Vanha juttu. Katsotaan nyt näitä yhtälöitä. Okei. Kyllä mä jaksan laskea. Voisi vaikka koko päivä. Ois vähän enemmän matikkaa eikä mitään tyhmää niinku liikkaa. Mä luulen, että sä tykkäät liikasta. No en enää. Niko, älä välitä. Sä oot 100 kertaa fiksumpi kuin kukaan näistä idiooteista. Ja sä pääst vielä pitkälle. Hei Vainio, tuus tänne, niin keksitään jotain hauskaa yhdessä. Okei, koulussa sitten. Mikä se on se suunnitelma? Kerrotaaks? Ei, mut liikkatunnilla pitäisi tapahtua. Onks joku ongelma? Ei. Sitähän mäkin. Miten kukaan jaksais hengittää näin lihaksi? Älkää nyt viikkö. Antaa poikien selvittää välinsä ihan rauhassa. Miksei kukaan tee mitään? Missä se Maikkakin viipyy? Taisi rupea tuulemaan, kun kukkakepi kädet rupes heilumaan. Pitäisikö meidän syöttää tää paita sulle, että saisit vähän lihaa noitten luitteis ympärille? Vai katsotaan, mitä sun housuista löytyy. Ehkä se kuuluukin tonne tyttöjen pukuhuoneeseen. Lopeta! Haluatko Sievennenkin osallistua? Nyt riittää, päästä irti. Mitä helvettiä sä meinaat? Kai sä nyt tajut, että ei oo mitään järkeä jäädä tuollaisen rääpäleen kiusaamisesta kiinni. Ootko sä nyt varmasti kunnossa? Joo. Pitäisikö meidän kuitenkin Mä kertoa? pärjään kyllä. Joonatan. No, Kiitti. joo, ei mitään. Sanoin sulle ihan suoraan, että mua ei kiinnostaa, kun ruotsin kieli otti pätkääkään. Se rupesi niin sieltä ehdosta. Onks Niko ihan? Tuo koko homma meni ihan liian pitkälle. Niko varmaan haluaisi alkaa harrastaa jotain kivaa sunkaan yhdessä. Tuskin se itekään halusi olla nyt rehtorille kertomassa, että minkä takia sä riisuut Nikon koko koulu edessä. Ja ilman mua saisit siellä just... Siinä olisi Rexille selittämistä. Tuo oli kuitenkin viimeinen kerta, kun käyt mulla. Sitten mä vaan sanoin, että haluatko nähdä, kun mun faija haastaa koulun oikeuteen syrjimisestä. Missä Jenni on? Kai sun takahuoneessa. Mulla on Jennille vähän asiaa. Moi Ami. Hei nuuhkasetpas, eikö se ole ihanaa yrttien tuoksu? On tosi. Etsisit jotain? Onko joku hätänä? Miksi sä et ole kertonut mulle, että Niko oli jälki-istunnossa? Mä en muistanut. Kertoks Niko? No ei tietenkään. Mä näin just Eera. Jotenkin mä en tajunnut kertoa sulle. Okei. Kai sä ymmärrät, että mua kiinnostaa mun pojan asiat. Totta kai. Mutta mä ajattelin, että se ei ole niin iso asia. No musta se on. Miksi se on ollut jälki-istunnossa? En mä oikeastaan tiedä. Sä tiedät, minkä takia sun lapsessa on ollut jälki-istunnossa. Se vaan meni jotenkin ohi. Ei tollanen asia voi noin vaan mennä ohi. Mä sain koululta yhteydenottopyynnön ja sen jälkeen yrittänyt saada sua kiinni. Mitäköhän niillä oli asiaa? No en tiedä, mutta mä aion ottaa sit asiasta selvää, niin kuin sunkin olisi pitänyt tehdä jo ajat sitten. Mitä me nyt tehdään? Mitä jos Rasmus rupeaa meillekin jotain? Tuskin rupee. Mutta rupeasahan se sullekin tänään. Kunhan nyt sä äijä keuli, en mä sitä pelkää yhtään. Sen mielestä Niko on ylimielinen hikari. Ja sama olkoon millainen tahansa, mutta ei sitä silti kukaan saa rökittää mitä tahtoo. Ei niin. Niko on varmaan tosi kiitollinen sulle. Pakkohan se tilanteessa oli mennä väliin. Mun mielestä sä teet oikein. Teinkö mukaan? Nyt jonkun open pitäisi kyllä puuttua tähän, ennen muuta jätä Niko ikinä rauhaa. Ei ne opettajat voi sille yhtään mitään. Jos ne hakkaa Nikoa koulussa, ne hakkaa sitä jossain koulumatkalla. Anteeksi, mutta mistä te puhuitte? Sä sanoit jotain Nikosta. Nyt kerrotte, mitä on tapahtunut. Aha, oikein 2 kerralla. Kuulin, mitä oli tapahtunut. Sitten varmaan tiedätkin jo kaikki.
No sehän tässä just on, kun en tiedä. Eikä opettajatkaan tiedä, kun kukaan oppilaista ei suostu kertomaan mitään. Miksi sä et ole kertonut mulle tai äidille yhtään mitään? Ei ollut mitään kertomista. Mistä tässä sitten on kyse? Niko, en mäkään uskaltanut aikoinani kertoa. Pelkäsin kostoa. Niinpä kukaan oikein on saanut auttaa mua. Mutta me voitais ainakin yrittää auttaa sun. Kertoisit nyt, mitä on tapahtunut. Ihan turhaa tää kaikki. Joitain vaan kiusataan ja joitain ei. Kiitos, että sä puolustit Nikoa. Se on todella upeaa, että Nikolla on tollaisia ystäviä. Joo, ei kestä. Luulet sä, että se tilanne on nyt helpottunut? En mä kyllä osaa yhtään sanoa, mutta toivotaan kuitenkin näin. Okei. No mut kiitos vielä. Heippa Paula. Heippa. Tuu syömään. Joo. Mitäs Jenni? Onks Nikoa siis kiusattu? Joo, koulussa. Mitä tapahtui? No ne tyypit, ne kävi siellä käsiksi ja repisit niinku vaatteet pois päältä ja jotain tollasta. Mitä ihmettä? Sitten se homma meni vähän överiksi, kun ne alkoi repisit kallasareita pois päältä koko koulun nähden. Voi herra jumala. Sitten mä menin sen väliin. Aika rohkeasti tehty. Niin kai. Joonatan, etkä sä itse joudu nyt ongelmiin? Ei, kun ne on mun kavereita. Siis, onks ne kiusaajat sun kavereita? Joonatan, pelkäätkö sä? Mitä? Pelkäätkö sä, että sua ruvetaan taas kiusaamaan? Kun mä menin siihen väliin, ne sanoi mulle, sä oot kuule puolesta valinnut. Minkä sä teet? Pystyisikö mukaan katsoa tollaista tilannetta vaan sivusta? Sä teet ihan oikein. Hyvät teot tulee aina takaisin moninkertaisina. Hei. Ai teillä on täällä joku kokous oikein? Joo. Mä halusin tulla juttelemaan Nikosta. No mä oon selvittänyt sitä asiaa ja ilmeisesti mitään ihan hirveitä ei ole tapahtunutkaan. Niin, siis meille on syntynyt vähän erilainen käsitys aiheesta. Ai. Niin. Keskusteltiin tuossa äsken Nikon kanssa ja... Ai te niinku yhdessä keskustelitte? Niin. Ja meille tuli sellainen olo, että Nikolla on asiat paljon huonommin, mitä se esittää. Okei. Ja sitten vielä yksi juttu, mistä mä haluan jutella, niin on tää sun ja mun välinen tiedonkulku. Aha. Mun on kauhean vaikea auttaa tai tehdä yhtään mitään, jos mä en tiedä asioista. En mä tahallani ole jättänyt sulle mitään kertomatta. Se vaan jotenkin jäi. Ja mitäköhän kaikkea muuta sulla on jäänyt? No, oisit voinut itekin vähän kysellä asioista. Miten mä voin kysyä, jos mä en tiedä, että on jotain kysyttävää? Hei, pääasia on, että me ollaan tässä nyt kasassa ja voidaan keskustella aiheesta. Oleellisinta on saada nyt Nikon kiusaaminen loppumaan, eikö? Niko ei halua tehdä tästä isoa numeroa. Niin, Niko kärsii. Musta tuntuu, että sä et tajua tämän tilanteen vakavuutta. Ai, nytkö te syytätte mua? Ei tässä nyt olla ketään syyttämässä. Tässä yritetään ratkaista tätä tilannetta. Mä en jaksa nyt enää yhtään sekuntia. Pieni. Häipykää ja molemmat. Nyt. Mä toin sulle iltapalaa. Kiitti. Mä syön vähän myöhemmin. Niko, meidän pitää puhua siitä, mitä koulussa tapahtuu. Luuletko sä saavat selville jotain sellaista, mitä se aikaisempi kuulustelupartio ei olisi selvittänyt? Eihän tässä nyt kukaan kuulustele. Ei vai? Niko rakas, mä halusin vaan auttaa sua. Mä tuun kyllä pyytämään apua, jos mä sitä tarvii. Onko varma? On. Mulla on huomenna koe, josta mä en osaa kiittää. Okei. Kyllä sun vanhemmat olisi ylpeät, jos tietäis. No mistä? Siitä, miten sä puolustit Nikoa siellä koulussa. No ei nyt kuitenkaan mikään niin iso homma ollut. Olihan se. Vai mitä, Lasse? Joo, oli. Vaan pidät varas. Ei ole se eka kerta, kun tuomari saa itse käkättimeksi. Joo, pitää varoa. Niko on niin mukava poika. Miten ihmisen semmoinen voi joutua kiusatuksi? Mitä liikaa teutta? No mutta ei, mä lähden tästä, niin
Kiitti aamupalasta. Kivaa koulupäivää. Joo. Moka. Moi moi. Moi. Niin ne pojat vaan lähtee. Ei hiusten kuivausta, ei meikkejä, ei tappelua vaatteista. Eikö mä sanonut aina, että meidän pitäisi hommata sinne poikakin? Etkä sä vaan haavele iltatähdestä. No mikä ettei. Sä tullut voimaan sitä paremmin, mitä enemmän meillä ramppaa kakaroita. Mulle riittää tää vara-äitiys ihan hyvin. Ja aikaa pitää sustakin huolta. Kuule, mä oon jo iso poika ja mä tarvii huolenpitoa. Ei kai sulla ole kiire töihin? Ei enää. Niko, tuus jätskille. Otatko mansikoita vai suklaakastiketta? No vaikka molempia. Okei. Mites siellä koulussa on nyt mennyt? Ja nyt te molemmat kuulustelitte mua. Niko kiltti. Jenni on vaan huolissaan susta. Ei tarvitse. Puhuisit mulle. Ei ole mitään puhuttavaa. No, mä ymmärrän, että tämä tilanne on sulle kiusallinen. Mähän olen kertonut sulle omasta perheestäni ja Aarosta. Mäkään en uskaltanut aikoinani kertoa kenellekään ja nyt aikuisena mä ymmärrän, että se oli suuri virhe. Äiti ei tarkoita mitään pahaa tällä huolehtimisella. Muutenkin olisi kiva kuulla sun asioista sulta iteltäs. Eikä tarttis udella niitä sun rehtorilta. Oot soittanut sille? No ei, mutta kohta mun on pakko, jos et sä kerro mulle mitään. Ei mua kiusta enää. Eikö varmasti? Lupaathan kertoa mulle, jos se homma jatkuu. Joo. Ei se mitään. Onneksi ei ollut kananmunia. Hei, mun on itse asiassa pitänyt pyytää sulta anteeksi. Kun mä rupesin sulta utelemaan siitä Aaron kuolin yöstä, se oli tahditonta. Mä en jaksa enää muistella sitä ihmistä. Mä ymmärrän. Sulla on rankka vuosi. Niin. Hei, meidän aikuisten pitäisi enempi luottaa teidän lasten arviointikykyyn. Sähän näit Aaron läpi ennen kuin kukaan muu. Mulla on vähän kiire. Joo, samoin. Musta on kauhean kiva nähdä, että sä oot hyvässä kunnossa, kun ne asiathan on edelleen aika epäselviä. Mites Laura voi? Onko se ihan okei? Okay? Mitä mutsista? Ei mitään, mä vaan ajattelin kysyä. Oot sä syyttämässä sitä jostain? No en tietenkään mä semmoista sanonut, kun mä vaan ajattelin... Jätä meidät rauhaan. Mitä sä teet? Mä yritän selvittää, mitä silloin hääyönä tapahtui. Tässä on mulla lista epäilyistä ja niiden motiiveista. Oona. Kaikki mahdollisuudet pitää ottaa huomioon. Seuraavaksi mä teen minuuttikohtaisen selvityksen murhaillan tapahtumista. Ja kohta sä metsästä DNA-hiukkasia ja tutkit niitä labrassa komeen rikostutkijan kanssa. Syötte donitseja ja ratkotte murhia. Kuulostaa hyvältä. Mua kyllä vähän epäilyttää, että miten sä meinaat ton jutun ratkaista, jos poliisikaan ei pystynyt siihen. Nähän mä nyt sitä yritän ratkaista, kun mä yritän saada loppuratkaisun mun kirjaan. Joku näistä ihmisistä on murhaaja, mutta kuka? Moi! Täällä on sit iltapalaa. Mitäs sä ostit? Pari sarjakuvalehteä ja kangasta. Vaariantarahaa. Täytyy muuten vakavasti puhua sen Sepokas, että se lopettaa ton sun lellimisen. Äiti. Sä et ymmärrä yhtään mun huumoria nyt. Kirjoittaaks Maarit vielä sitä kirjaa? Ei kai. Tai mistä mä tiedän? Mä juttelin sen kanssa tänään. Mitä se halus? No, en mä tiedä. Mut musta tuntuu, että se taas yritti udella jotain. Kerro nyt ihan tarkasti, että mitä se kysyi. Se kyseli susta, että miten sä voit. Että se näin ei jaksa. Ja että mullakin on varmaan ollut tosi rankkaa. Jos et tajuis puoleakaan, se jättäis Oona, vastaisuudessa, jos Maarit tulee juttelemaan sun kanssa, niin lähdet vaan pois. Siis sulla ei ole mitään velvollisuutta puhua sen naisen kanssa. On tuo Juuna kyllä kerta kaikkiaan hölmö. Väsyttääkö sinua? Vähän. Äitillä on tylsää. Ei oo. Ei yhtään. Mun mielestä tämmöistä kotiluutta just ihania.
Rafael. Anna tänne. Mä muistutan, että sulla on nyt vapaa-ilta. Jenni vain jo. Mitä? No, miksei mulle ilmoitettu heti? Joo, mutta oisit voinut vähän ajatella. Kentaurissa on ollut poliisit ja kaikki. Miksi? No siinä kadulla on ammuskeltu. No voi herra, siunaajan välillä. Katsotaanko, tuleeko uutisissa mitään siitä? Ei, mun on kyllä pakko mennä käymään duunissa. Mun pitää nähdä omiin silmiin, että siellä on kaikki kunnossa. Äiti piristyy heti, kun tulee vähän actionia. Mä jäisin paljon mieluummin siihen sohvalle, kuule. No. Me jäädään odottamaan sua tähän sohvalle. Ei tarvi, mulla voi mennä myöhäänkin. Hei, onks vaarit kotona? Se on hakemassa pyykkejä. Mä voin ottaa. Kai se kohta tulee. Ottaisitko sä jotain juotavaa? Ei kiitos. Vieläks vaarit kirjoittaa kirjaa? En mä tiedä. Kysy sille. A5. Ohi. C7. No niin, ja nyt kun Rasmuskin malttaa istua paikalla, mulla olisi nämä viime matematiikan tunnin kokeet korjattuna. Parhaan pistemäärän sai taas kerran Niko. Ei yhtään virhettä. Yes. Ole hyvä. Eiköhän me ilmoiteta sut siihen valtakunnalliseen matematiikkakilpailuun. Totta kai sä meet sinne. Niin, Niko. Täytyy sun nyt osallistua. Niiko. Mukavaa, että on kannatusjoukkoja, mutta yritetäänpä nyt jatkaa. Mä en tajua, miten sä voit osata matikkaa. No sehän oli ihan helppo koe. Eikä ollut. Senkin hikitinko. No mä nyt vaan satun tykkään matikasta. Mä vaan oon kateellinen, kun 7 puolta parempia. Mut sä ootkin hyvä kuviksessa. Ihan niin kuin noi ois jättänyt sua vähän rauhaa. Ehkä ne on löytänyt vaan uuden uhri. Onpa kyllä niin hauskaa, että... Rasmus varmaan vihdoin ja viimein oppinut pelaamaan matopeliä. Meinaat sä sanoa sille tän? Mun puolesta ne voi räpeltää noita kännyköitä vaikka loputtomiin. Kunhan vaan jättää meidät rauhaan. Arvoisat oppilaat, saisinko hetken huomiotanne? Koska meidän luokalla sattuu olemaan kaikkien opettajien oma Lellipentu ja Matikka Nero. On hänestä tehty ihan ikioma mainoselokuva. Joten katsotaanpa tämä erinomainen kooste yhdessä tästä tietokoneelta. Yes. Nyt paat sen poikki. Kuulit sä? Älä inise, Pekka. Vaikka tulee. Valitettavasti joudumme nyt lopettamaan. Mutta tiedoksi kaikille, tää pätkä löytyy netistä hakusanalla nikottelua. Menikö tää nyt oikein? Joo. Mietit sä vielä sitä videoa? En kun yhtälö. Se oli kyllä tosi tärkeä temppu. Mitäköhän Rasmus oikein? Ei jaksa välittää enää sitä idiotista. Okei. Moi. Hei, saaks tähän istua? Ihan sama. Kai sä nyt tiedät, että mä oon oikeesti ollut mukaan siinä videojutussa. Mitä väliä? Kai sä edes kuuntelet mua. En mä tiedä, että Rasmus olisi tehnyt mitään tollasta. Seli. Oona. Mä oikeesti tiedän, miten Niko voisi auttaa. Ei se ollut Elviskään. Oot sä ihan varma, että sä saat sen poistettua tuolta? Kunhan mä nyt vaan löytäisin sen salasanan tai muistasin sen. Jotenkin se nyt vaan liittyi Rasmukseen. Miten jos ääliö?
Aika hyvä. Tai superidiootti. Se oli. Ai superidiootti. Ei vaan superhessu. Miten se mukaan liittyy Rasmukseen? No en mä sit Hessusta tiedä, mutta Rasmus ainakin kuvittelee, että se on ihan super kaikissa. Kato. Niin. Nyt me ollaan kirjaantuneen sisään. Enää ei tarvitse etsiä se klippi. Ja deletoida se. Kato tossa. Nyt sitä enää on. Te hemmettiin sä oikein duunat. Siis sä poistit sen? Poistin. Millä oikeudella? Koska se video meni ihan liian pitkälle. Se oli vaan vitsi. Ehkä sun mielestäsi. Me luultiin, että sä oot meidän puolella. Mä oon kenenkään puolella. Ja joku raja tossa muutenkin pakko olla. Toi mitä te teette on sadistista. Peikko on ihan hiljaa. Tää jättää. No, mitä sä haluat tehdä? Turmeksen pelle ei tiedä mihin se on ryhtymässä. Se ei todellakaan tiedä. Tosi hyvä, että sanoit Rasmukselle suorat sanat. Oikein näki, miten sitä otti päähän. Toivottavasti se ei vaan ole kiusaa nyt sua. Ei mä usko. Kun asettaa sitä keule. Ei se uskalla tehdä samaa kuin Nikolla. Ei varmaan. Sori, jos mä oon jotenkin töykeä sulle. Mä vaan luulen, että sä oot samanlainen idiootti kuin Rasmus. Tosta voi vähän herkempi loukkaantua. Ja kiitti, että poistit sen klipin. Eikä se tajua, että kukaan ei tykkää siitä. Okei. Nähdään myöhemmin. Moi. Niko on kipeänä. No mikä sillä? Mä vähän luulen, ettei se vaan kehtaa tulla se eilisen jälkeen. Ei mikään ihme. Niko pyysi kiittää, kun sä poistit sen pätkän. En nyt sellaista voi mihinkään nettiä. Ei todellakaan. Toivottavasti noi ei keksi mitään tyhmää sun varalla. Eikä säkään ole liittynyt noihin smurfeihin. No mitäs toi nyt oli? Miksi sellaista me nyt tekee? No eikö se ollut sustakin ihan sikatörkeä se klippi? Oli. Vaikka täytyy myöntää, että se alku oli kyllä aika huvittava. Joo, mutta siihen se sit jäikin. Mun kävi Nikoa tosi pahasti säädis. Pakko sille oli tehdä jotain. Ei ihme, että Rasmusta ärsyttää. Teiks mä sun mielestä nyt mukaan jotain väärin? Ei, kun ihan oikein sä teit. No sama Oonakin sanoi. Siitäks te juttelitte äsken? Joo. Törmäsit sä sit siihen eilen ihan sattumalta? Kun itse mä olin etsimässä Nikoa. Mut löysit Joona. No ei kun Niko. Ois ollut ihan kiva, että oisit ottanut mut mukas mieluummin kuin Oona. Tajuut sä, mihin tilanteeseen sä oot järkännyt Joonatani? Häh? Et sä muka ymmärrä, mitä videonpoisto tarkoittaa. Rasmus tekee Joonatanin elämästä helvetiin. Turhaan sä mua syytät, jos sun kaverit on idiootteja. Sitä paitsi Joonatan itse ehdotti sen jutun deletoimista. Joo, mutta sä olisit voinut estää sen. Mä en halua, että mun ystävistä liikkuu sellaisia pätkiä netissä. Enkä mä halua, että mun poikaystävä saa kärsiä. Silloin sentään munaa tehdä jotain muutakin kuin mielistellä niitä idiootteja. En mä ketään mielistele. Ai et vai? Muuten vaan matkit kaikessa Jasminia. Te haisttekin ihan samalle. Sä oot törkeä. Mut ainakin mä sanon asiat suoraan. Ja tiedoks vaan, Joonatan alkaa olla tosi kyllästynyt Rasmuksen jengiin. Varo vaan, ettei se kohta kyllästy suhunkin. Ai mikä se oli? Hei, mun täytyy nyt lopettaa. Missä sun nörttikaverissa? Mä en mitenkään voinut tietää, että mitä ne aikoo tehdä. Ei silloin mitään väliä. Mulla on kaikki matskut allessa. Eli me saadaan Nikottelu takas nettiin. Ai jaa. Hyvä. Mä oon kyllä kyllästynyt siihen kuikeloon. Joonatan ja Oona. Ne on mun seuraava leffan tähtiä. Mut siihen mä tarvii sun napus. Miten muka? Sä asut niitten kanssa samassa talossa. Saat jeestä. Näytä kännykkäs. Näytä nyt. Jep, toi toimii kyllä. Mä en mitenkään voi kuvata omaa kundikaveriini. Oishan se vähän outoa. Okei, Oona sit. En mä oo sen kanssa edes väleissä. Äkkiäkö sä se frendi esität? Tässä on nää jäätelöt ja tuleeko nuorisolle vielä jotain muuta? Tulee Neidille jotain piristämään. Latte on alennuksessa. Tuo sellainen, mä maksan. Selvä. Mä pidän kuvaajistani hyvää huolta. Eikö se nyt ole vähän vanha idea kuvata jotain salaa? Mitä väliä, jos homma toimii? Ja nythän me vaihtuu päähenkilökin. Oonasta saa hyvää matskua.
Vai, pitäisikö se sittenkin olla Joonatan? No ei. Sit sä hankkiudut Oonan kaveriksi ja annat palaa. Mitä mä sit kuvaan? Saat ihan itse päättää. Kuhas on jotain oloa. En mä pysty. Totta kai pystyt. Eikö jompikumpi teistä vois? Sofia, hei. Jos sä haluat olla yksi meistä, niin sä teet tän. Se on nyt sun päätettävissä, kumpi sinne nettiin pääsee. Oona vai Joonatan? Jenni noit TV maksanut. Selvä. Joo, Nurmeksen Nika. No mitä? Istu nyt talas, kun Bönäskin on tässä. Me oltiin mennyt sinne kirjastoon. Joo, voitais mennäkin. Mutta pupsis, mällit housuilla. Kansaas me kuvaan. Totta kai. Kiitti vaan. Kiitti. Älä nyt leikistä suut. Sitä paitsi se oli ihan puhdas vahinkokin. Mennä. Oot sä ok? Joo. Hei, se olisi 2 jäätelöannosta ja latte. 12,50. Halusitko mukaan oikeasti mennä sinne kirjastoon? En, kunhan vaan halusin päästä Rasmuksesta ja Jasminista eroon. No niin, mä vähän arvelinkin. Taisin vaan onnistua aika huonosti siinä. Onneksi ei keksinyt mitään pahempaa. Jäätelönsä aina pestyy pois. Joo, mutta se varmaan luuli olevansa tosi hauska, kun se teki niin. Mitä jos se laittaa siitäkin sen videon nettiin? No siinäpähän laittaa. Sitten näkee kaikki muutkin, että millainen pelle se oikeasti on. Niin joo, ja tuskin ketään kiinnostaa, jos jollain on jäätelö. Niin, mutta sen saa kuule nykyaika editoituaksi kuin ihan muun näköiseksi. Niin joo. Ja muutenkin, mua kuule paljon, että Rasmukset ja Jasminit kiinnostaa. Kato. Tuu. Jääks kattoo noita? Haluatko, että mä pesen ne sun housut? Ei sun tarvi. Kyllä mä sanon etekin. Mikä sitä Rasmusta oikein vaivaa? Se on koko aika jonkun kimpussa. Sitten on vaan silleen, että mä olin itekin niin hämmentynyt. Mä en tiennyt, miksi mä kiusasin. Tai että me vaan pelleiltiin. Miksei me sanota niille suoraan päin naamaa? Ehkä se on vähän parempi, että me aletaan ärsyttää niin. Tiedätkö paljon me joudutaan ongelmia siitä? Mutta onhan se nyt ihan älytöntä olla muka niitten kaveria, sitten ei kuitenkaan. Joo, mutta ehkä sekin on parempi kuin se, että me joudutaan niiden hampaisiin. Pelkäät sä niitä? No en, mutta en mä nyt halua kuitenkaan niitä mun kimppuunkaan. Aika alaspäin vajota, että pystyy pelastamaan oman nahkansa. Eiköhän kaikki teistä joskus. Voinko mä tulla? Mitä asiaa? No sitä mä vaan, että mun mielestä sinä ja Joonatan teitte ihan oikein, kun te poistitte sen Nikon video. Hyvä, kun säkin tajusit. Ja anteeksi, että mä sanoin sullekin silleen tyhmästi. Mua vaan pelotti, että miten Joonatanille käy. Eiköhän se osaa pitää puolansa. No joo, mutta se ei ole niin helppoa, kuten hyvin tiedät. Parempi olla kiusattu kuin kusipää. Onks Niko ihan huonona? Vai miksei se ollut tänään koulussa? Se oli kipeä. Mutta ei kai kukaan voi ilahtua sellaista videosta. Sitä mä just mietinkin tässä, että pitäisikö meidän yhdessä miettiä, että miten me voitais Nikoa auttaa. Oot sä tosissas? Katsotaan. Mutta ei nyt. Mä oon just menossa saunaan. Okei. Ei kun Sofia tuli käymään meillä. Mitä sit sano? Oli muka pahoillaan ja halusi auttaa sua. Mut en mä tiedä. Miten se olisi yhtäkkiä muuttanut mieltä? Ehkä sun tajunnut, minkälaisia pässejä Rasmus ja Jasmin on. Saa nyt nähdä. Mut hei, mä menen nyt saunaan. Huomiseen. Mitä nyt vielä? Hissasta tuli se seuraava kappale. Äikästä ei mitään. Ja matikat sä oot varmaan muutenkin tehnyt. Mut hei, mä menen nyt tonne saunaan, niin kun meidän vuoro loppuu.
Joo, moi. Mitäs sä oikein touhut? En mitään. Onko joku meidän talon komeista pojista saunomassa? Aunaaksa vakoilitkin? Siis tirkistelet sä mua? Tietenkään. No mitäs sulla on selän takana? Etkä se kuvannut mua. Mä luulen, että Joonatan on menossa saunaan. Mä olisin ihan vitsin vaan kuvannut sitä. Niin varma. Anna työ tänne. Enkä anna. Mulla on oikeus katsoa, mitä sä kuvasit. Ei siellä ole mitään. Sofia, jos sulla ei ole mitään salattavaa, niin sä voit ihan hyvin antaa sen. Nyt se kännykkä tänne. Mähän on tässä melkein alasti. Miksi sä tommosta teet? Se olisi laittanut tän nettiin. Mitä? Nyt mä menen kyllä juttelemaan Maaretin. Eikä. Mä kerron kaiken, jos et sä mene puhu sille. Okei. Mä en olisi oikeasti halunnut kuvata ketään, mutta Rasmus ja Jasmin pakotti. No ketäs ne on? 2 meidän koulun idioottia. Ne teki Nikostakin pilkkavideon nettiin. Nikosta? Mut onneksi Joonatan poisti sen. Ja sen takia Rasmus ja Jasmin suuttu ja käski mun kuvata Oonaa. Muuten ne olisi tehnyt Joonatanistakin nauha. Täällä on ihan kauheeta. Mitä nyt? Mä kuulin Sofialta, että susta oli laitettu joku video nettiin. Onko se totta? Niko. No, se oli nyt sellaista pelleilyä. Se mitä me nähtiin on aika kaukana pelleilystä. Ei kellään ole oikeutta kiusata ketään tolla tavalla. Eikä muutenkaan. Kai sä ymmärrät, että meidän on nyt pakko puhua. Mä osaan hoitaa kyllä omat asiani. Ja me se uskotaan. Me halutaan vaan varmistua, että sut jätetään rauhaan. Sen takia me tullaan huomenna sinne koululle ja sitten tää juttu selvitetään. Niin tuli kellari. Muuten musta olisi netissä tosi kiva video. Voi hemmet, mikä ihme se Sofia pääsi oikeasti liikkuu? Rasmus ja Jasmin kuulemma pakotti. Jenni oli ihan kauhuissaan. Tietääks Jenni tästä Niko-videosta? Joo, se tulee tänään koululle selvittämään sitä. Pahempi Nikolle. Arvaa vaan saaks Rasmus taas lisää syyt kiusata. Voi olla, mut Niko pysyy himassa ainakin tämän päivän. Moi. Mä oon tosi pahoillani. Syystäkin. Oona varmaan kertoi eilisestä. Joo. Mut mä tein sen sun takia. Rasmus ja Jasmin uhkasit, muuten ne tekee videon susta. Musta? Tai meistä molemmista. Mun oli pakko suostua. Sofia, hei. Olisiko sulla mulle jotain näytettävää? Esimerkiksi joku kiva videopätkä. No mä yritin eilen. Ei onnistunut. Miksei mä? Mut keskeytettiin. Tosi ikävä juttu. Varsinkin sun kannaltasi. Mulla oli idea mun seuraava video. Siinä sä makaat naaman veressä asfaltilla. Alpo tulee. Palataan asiaa koulun jälkeen. Rasmus, äläpäs menee. Nikon vanhemmat kertoo, että sä kuvaat toisista oppilaista video nettiin. Ja oot vaikka ottanut Sofian mukaan, pitääkö paikkansa? Ei. No miten on, Sofia? Pakottiko Rasmus sua kuvaamaan Oona Kivirantaa? No niin, Sofia. Rasmus sua kuvaamaan Oonaa. Ehkä mä etin jotain läppää, mutta en mä oo ketään pakottanut mihinkään. Sä valehtelet. Sofia kertoi mulle kaiken. Ei Sofia nyt puhu, mitä sattuu. Kaikki sen tietää. Voisitko sä nyt ystävällisesti kertoa, mistä on kysymys? En mä tiedä. Mitä et tiedä? Et mistä noi puhuu? Sofia, pitäähän tää asia selvittää. No se on sitten selvä. Menkää tunnille siitä. Rasmus on taas selkeästi kertonut niitä typeriä vitsejä ja sitten Sofia on ottanut ne tosissaan. Pelkkää väärinkäsitystä koko juttu. No entäs se Nikosta tehty video? Mikä oli netissä? No olette sitten itse nähneet sen. Ei olla, mutta... No se on sitä kaupunkilegendaa. Tuskin semmoista edes tehty. No, tulipahan tämäkin asia sitten selvitettyä. Niko, tuus käymään. Me käytiin koululla selvittämässä tätä kiusaamisasiaa. Se Rasmus tietty kielsi kaiken, eikä Sofiakaan uskaltanut puhua. No yllätys. Mä oon tosi huolissani. Tää hommahan on lähtenyt ihan käsistä. Eikä se Lassillakaan tunnu ottavan tosissaan koko juttua. Sitä nyt ei kiinnosta mikään. No, mutta uskomatonta, ettei opettajat tajua puuttua tuollaiseen asiaan. No tajus tai ei, niin tälle on tehtävä loppu. Tavallaan. Uskon nyt. Kun sä vaan painat asioita. Sun kundikaveri saanut maksaa sun virheestäsi. Näin käy, kun rupee kaveraan nörtteen kanssa.
Sä oot säälittävä. Ootko sä kunnossa? Sattuks sua? Jasmi ajoi jalan yli. Pystyt sä kävelemään sillä? Kai mä pystyn. Varmaan parempi häipyä ennen kuin ne hullut tulee takas. Eiköhän se riittänyt niille vähäksi aikaa. Ne ajo sun päälle. Missä kaikki opettajat on, kun niitä tarvitaan? Rasmus ja Jasmin onnistuu aina luistaan kaikesta. Tai sit ei. Mä onnistuin kuvaa koko jutun. Hyvä. Onneksi meidän kotiin. Mä arvasin, että jotain tällaista kävisi. Pistä sinne pois. Sori, että sä jouduit kärsiin tästä. Mä yritin kyllä estää äitiä ja isää. Jenni ja Ami teki ihan oikein, kun yritti puuttua asioihin. No todellakin. Pahemmaksi vaan meni. Mä oon ihan samaa mieltä. Mitä tässä sit pitäisi tehdä? Antaa niiden idioottien jatkaa. No ei, mut... Pitäisikö tää video laittaa nettiin? Sitten kaikki ainakin näkis, millaisia Rasmus ja Jasmin on. Hei haloo. Joonatanista olisi varmaan tosi kiva, jos siitä olisi tuommoinen klippi netissä. Niin joo. Huono idea. Mitä jos me näytettäis toi video Rexille? Mitä sekin hyödyttäisi? Niin just siinä kävis vaan samalla lailla niin kuin Lassilan kanssa. Ja Rasmus ja Jasmin vaan suuttuisi lisää. Pakkohan tässä on jotain tehdä. Saatko sä tästä mitään selvää? No, enköhän. Jäät sä auttaa, jos mä kopioin nää painot. Voi mä järkki. Oona, ottaisit se kaakaota? Joo, kiitti. Se Lassila taitaa olla aika erikoinen opettaja. Täys paska. Niin mäkin vähän ajattelin. Se ei tunnu ottavan tosissaan koko kiusaamisjuttua. Ei niin. Me yritettiin Amin kanssa miettiä, mitä seuraavaksi voisi tehdä. Kun kohta kukaan ei uskalla mennä koko kouluun. Totta. Pitäisi vaan saada jotain todisteita niitä kiusaajia vastaan. Sofian kännykässä niitä olisi. Se kuvasi tänään, kun Rasmus ja Jasmin mopoilla Joonatanin päällä. Eikä? Mä olisin halunnut näyttää sen video Rexille, mutta Niko ja muiden mielestä se oli huono idea. Enkä mä sit voinut tehdä mitään, kun se oli Sofian puhelin. Nyt me tehdään niin, että me hommataan se puhelin. Ja toimitetaan se video oikeaan osoitteeseen. Saan sun isältä sähköpostia tänään. No mitä faija? Faija. Sustahan tulee stadilainen. Pakko yrittää. Mitäs se? Kyseli, mitä sä voit ja miten sun koulu menee ja mä vastasin, että hyvin. Kai sun koulu menee hyvin. Joo. Mun kustannustoimittaja soitti. Mä sain töitä. Onneksi olkoon. Mä menen illalla Lasilliselle hakemaan työsopimuksen. Mä saan kääntää aivan ihanan kirjan. Se julkaistiin Jenkeissä viime vuonna. Siis joku romaani vai? Historiallinen draama. Sijoittuu maaseudulle Keskilänteen. Kätkettyjä tunteita, viljapeltoja, kiellettyjä suudelmia. Mä varmaan ihan sitä kohderyhmää kuitenkaan. Tällaisia. Mä oon alaikäinen. Nähdään illalla. Joksa nyt jo lähet? Joo, mun täytyy viedä nämä paperit yhdelle kaverille ennen kokousta. Älä, moi! Moi. Moi. Mä haken vielä ruotsin kirjan. Moi. Tulkaa sisälle ottamaan. Lassi taas pudota nää. Voi itku. Sillä oli niin kiire töihin. Lasse tuli just meille. Teille? Haluatko, että mä vien noin sinne? Ei tarvii. Mitä ihmettä se teille tuli? En mä tiedä. Silloin oli Maaritille jotain asiaa. Noniin, mennään. Saanko mä vielä katsoa sitä sun kännykkää? Totta kai. Rasmus on idiootti. Jasminista puhumattakaan. Eikä kukaan nähnyt, kun sä kuvasit tämän. Ei. Moi, Niko on ihan just valmis. Ihan sekunti. Mulla ei ruotsin kirja. Ai sullakin. Mä laitan tämän puhelimen sun laukkuun. Okei. Okay. Noniin. Moido. Moi moi. Mitähän tänään tapahtuu? Saa nähdä. Mut hei, nyt pidetään huoli kuitenkin siitä, että kukaan ei jää yksin missään tilanteessa. Niin just. Ja jonkun pitää tulla aina vessaan, ettei ole yksin.
Joo, näin tehdään. Voi hyvänen aika. Eikä toi ole edes yksittäistapaus. Tästä teidän koulussa on vakava kiusaamisongelma. Siis alun perin Nikoa kiusattiin. Kun Joonatan puolusti sitä, siitä tuli itsestäänkin uhri. Mutta miksi te ette ole tullut kertomaan tästä aikaisemmin? On tästä kerrottu. Alpo Lassila tietää. Eikö Alpo Lassila ole mitenkään puuttunut asiaan? Ei sitä kiinnosta. Lassilan mielestä mitään ongelmaa ei ole. Kyllä on. Ja iso ongelma onkin. Tämä selvitetään tässä ja nyt. Jahas, päivää. Mitäs täällä? Istu, ole hyvä. Oletko sinä tietoinen siitä, että Niko Vainiota ja Joonatan Sievistä on kiusattu? Tarkoitatko sitä pilailua, jota pojat on harrastanut viime aikoina? Aika lievästi sanottu siitä videosta, mikä me just nähtiin. Tai siitä, että Nikon päätä on uitettu vessanpöntössä. Mitä? Onko Nikolle tehty niin? On. Ja tässä teidän koulussa. Äläkä sä väitä, että sä et muka tiennyt siitä yhtään mitään. Miten on mahdollista, että tilanne on päässyt riistäytymään käsistä näin pahasti? No kyllähän sä tiedät, miten rankkaa opettajan työ on nykyään. Ei meillä ole aikaa puuttua jokaiseen kahnaukseen. Sä et oo halunnut puuttua. Ennen vanhaa oppilaat osas käyttäytyä. Puhu vasta, kun sä luvan. Sä oot itekin kiusannut oppilaitasi. Esimerkiksi Sofiaa. Oona tulee. Sun vanhempatkin on tuolla. Mitä he teette täällä? Me käytiin tapaa teidän rehtoria. Me näytettiin Rexille se video, missä Joonatanin päälle ajettiin. Kiitti lainasta. Otit sä mun puhe? Oli pakko. Ja Rex olisi muuten uskonut. Mutta se oli ihan kauhussa. Se oli mun idea. Oliko teidän pakko sotkeentua tähän? Totta kai. Tiesittekö te, että me joudutaan nyt kärsiä tästä? Hei, teidän rehtori lupas laittaa ne kiusaajat kuriin. Miten muka? Sä sanoit, että kiusaaminen loppuu. Ja mä uskon sitä. Oisit voinut kertoa meille ennen kuin menit puhuu Rexille. No ette toi suostunut. Ei niin. Mennään tuohon toisaalta. Sä et mene mihinkään. Lyö sitä. Painukaa te luuserit helvetti. Pidä sä turpas kiinni. Jasmiina ja Rasmus, kansliaan heti. Ja te muut myös, kansliaan. Tadää! Nyt herkutelkaa. On syytä juhlaan. Rasmus ja Jasmin häipy. Jee. Ihan Alpo joutuu vaihtaa kouluun. Eläkö oikeudenmukaisuus? Oona sai oikein ekstra suklaakastikkeet. No mutta Oona ansaitsee sen. Eikö se ollutkin ihan hyvä, että selvitettiin tää asia rehtorin kanssa? Oli se. No niin. Yleensä ne kiusatut joutuu vaihtaa kouluun. Ei ne kiusaajat. Mistä sä tiedät? Yhdessä lehdessä oli joskus juttu. Mut hei. Ei kyllä koolata nyt kaikki. Huomiseen. Joo. Moikka. Moi moi. Moi moi. Nähdään. Oona. Niin. Kiitos, kun kerroit rehtorille. Pakkohan se oli. Se oli tosi rohkeasti tehty. Kato, mä oon juristin tytär. Oikeudenmukaisuus ennen kaikkea. Ei, mä en olisikin uskonut, että sä et mennä tekemään mitään tollasta mun puolesta. Meidän kaikkien puolesta mä sen tein. Niin, tietenkin. Mut oisin mä tehnyt sen muutenkin, jos vaikka sä olisit tullut ainut, ketä kiusataan. Säkin oot ollut tosi rohkea. Niin. No kun sä puolustit Nikoa. Mun täytyy mennä.